Ja mulla on bitrate yleensä 2500. Katsotaanpa nyt, mitä tapahtuu. Kylläpä jökkää tuli sieltä ekana kommenttina. Koska siis mä muistan, että mulla oli vähän huonoja kokemuksia tuon Stockholmin kanssa silloin aikanaan, kun mä aloittelin sitä riimaa. No, kyllä nyt se Stockholm on kyllä selkeästi niinku parantunut. Mennyt vähän stabiilimmäksi. Niin en mä tiedä siitä, että oliko sekin vaan jotain väliaikaista silloin mullakin, mutta mä huomasin vaan, että silloin, niissä ekoissa lähetyksissä, niin mullahan silloin katkeli aika paljon kanssa. Ja mä sitten vaihan tuohon Amsterdamiin ja se on ollut mulla nyt aika lailla käytössä koko ajan. Eikä ole pätkinyt. Teleportas tänne. Mutta nyt kun tota katsoo tätä lähetystä, niin näyttäisi ihan kontekstissa olevan. Oletko siellä alla olet? Joo, heinostelee sitten justiin sen. Mitä? Oh shit. Joo, siis mä oon täällä tornissa ja mä oottelen, että sä teleporttais tänne. Ai kato perkele, täällä olikin vaan se... Taas on tämmönen fiilis, että mä oon ihan sekasin, miten tää peliä pelataanko viikkoon koskenut. Mulla on vielä sormet jotenkin. Sormissa on vielä makrot tätä peliä varten. Vittomaista vaan nyt tässä mielessä tääkin, että mun pitää heti ensimmäisenä sitten taas editoida tääkin kasaan sitten kohdalla. No tarviks sä välttämättä tuota äskeistä klippiä? On se hyvä olla. Siinä on alkuspiikit. Vaikeeta sun hommas vaan sen takia. Ei se nyt no, kahden. Tänne riippuu vaan miten pitkä tästä tulee. Toi viime kertainenkin video, missä meillä se lähetyspötki, niin se oli jotain päälle 2 tunnin sessio. Ja sen rentaamiseen meni semmonen vajaa 2 tuntia, niin en mä tiedä. Varmaan saisi kyllä rentautua nopeamminkin, mutta mulla on asetukset on jotain sellaisia vanhanaikaisia, että on joskus kannettavalla todennut ne hyväksi ja en uskaltanut vaihtaa niitä vielä tähänkin. Onkin tuolla. Nytkö sä laitoit sen Tukholmalla takaisin vaan? Joo, ei oo nyt heittänyt punaista. Voi vittu, tämähän on taas hauskaa. Siis, nyt tää menee vähän käänteisessä järjestyksessä taas tää niinku sama ilmiö, mitä viime sunnuntaan sinne lähetyksessä. Että ekanahan mulla rupesi niinku naapurit mäkastamaan ja siitä ei sen jälkeen tuli sitten toi hemmetin nettihäiriö, että alkoi pätkimään. No nyt mulla alkoi tuolla netin pätkinnällä ja nyt mä kuulen tuolta rappukäytävässä koko penskaa silleen. Koko ajan tuolla vittu hönisee ja ylisee, mutta se ei tee kantaa tuot tänne lähetykseen asti. Että jos tänä yönä, yönä 4 aamulla mä kuulin jonkun helvetin ison räsähyksen, että mä pelästyin ihan vitus, putosko multa jotain. Tulikin ulkoa ja mä olin silleen, että okei, täällä lähellä tapahtui jotain tosi kauhean, koska se oli niin kova ääni, että kuuluuko se olisi tullut yli kämpä sisältä. Sitten mä vaan menin takas nukkuun. Tänään kun kävin tuolla K-marketissa nopeava, S-marketti, kun se on ihan sama. Mä katsoin vaan, että siinä oli jumalauta risteyksessä paskan oleva auto, joka oli... Ihan niinku kunnolla maalattu poliisi teipillä. Okei, elikkä se oli vaan ajanut seinään tai jotain. No kun mä vähän kummastin, että mihinkö vittu se oli ajanut, kun se auto oli paskana sellaisessa kohdassa, missä ei ollut niinku tyli mitään mihin edes osuu. Ei niinku puita pylväitä eikä seiniä missään. Kyllä mä vähän aikaisin jäin tuijottelemaan yhden toisen joku vanhan jäbän kanssa. Miten vittu sitä auto on oikeesti onnistunut? Mihin se on osunut? Ja missä vittu se nainen nyt on? No kun mä mietin, että mitä me editään täällä? Ai se on täällä. No niin. Tämä helvetin. Tällä Vai kun tämän kanssa lopetettiin, kato kuesti ton naisen kanssa, niin sillä olisi lisää, mutta jotta ne triggeröityy, niin meidän olisi pitänyt craftaa se potion, minkä se halusimme craftata ja juoda se vielä. Ja se oli tämä. Mä nyt craftaan ton Dahlia's Room Potion ja sitten mä vedän sen turpaan hetki pieni. Tarvitseeko kummankin tehdä se vaan toisen vaan? Toisen vaan vissiin. No, tehdään kummatkin ihan vaan pelkästään, että striimissä näkyy, minkälaista se on. No kun mä oon kyllä varmaan tehnyt sen juoman, tai sitten mulla oli se ohje jossain kohtaa. Siis kun me ollaan niin monta kertaa puoteltu näitä tavartakin tuonne hemmetin inventoriin, niin se voi olla... Mä oon varmaan itse myynyt sen joskus. Enkä tajunnut, että sehän piti juoda tosiaan. Juu. Dahlia's Room Potion, sä tuut sieltä safe housesta ulos tänne, missä mä oon, niin no, pystyy vaan juoda. Mä tarvitsin yhden shroomin vaan sitä varten, niin mä kyllä voin craftatakin sen. No joo, no sit meidän pitää mettästää sellanen. Ei kuitenkaan, niin mulla taitaa olla niitä, oota mä en droppaa. Älä siihen autolle droppaa, tän on pakkoa sun droppata, kun et sä voi. Niin. Mä oon aika varma, joo mulla on 40 niitä. Jatkona, miten sä droppattiin. X-stä. Ai vittu, droppasin kaikki, ihan sama. Oho. No voi mä antaa ne takas, kun... vittu kun tää äijä hyppii sun pään päältä aina, se ponkasee susta aina. Joo, ei kiirettä kuitenkaan antanut. Joo,
Elikäs Dahlia's Rune Potion. Mitähän tää muuten tekee niinku normaalisti? Pretty sure shrooms aren't supposed to have this effect or taste like this or fail horribly. Mitä näet? No mä teen niitä kaksi itellä nyt. Käytänkö mä sen saman tien vai... No mennään tähän auton päälle kahdestaan, niin voidaan vetää ryypät. Ootas, mä tutkin, että missäs mulla niitä nyt olikaan täällä. Wait. On niinku käytettävä itemi, niinku nää heittotähdät ja tollaista. Aa, se on ollut tossa yllällä siis. Ootas. Mitä vittua? Että kun mä levän niitä yhtään nyt täältä, mihin helvettiin? Älä nyt vaan sano, että sä et tyyliin craftannytkään sitä oikeeta. Siis Dahlia's Rune Potion. Joo, no, no onko se siinä sulla oikealla niitten sun käytössä olevien aseiden alapuolella, jos se meni sinne automaattisesti? Ai equipmentissa, ei. Vittua. Sitten sen pitäisi olla siellä niinku aseiden seassa mun mielestä. Ootan, muiden kun mä aseiden. Lataa uudestaan. Aa, nyt oli tänne aivan ylös, no niin. Sitten... No nyt ne on mulla käytössä. No niin, 3, 2, 1. Cheers. Maailma muuttuu keltaiseksi. Olipa hurja. Oho. Oh shit. Kontrollit meni inverttinä. Oi paska, mä sen kuolatan. Toki! Mä ite muistanut, mitä tässä tapahtuu. Auta. Aiku mitto, kun mä... Mä oikein uskoa tulla sinne. Jos mä heitän molotovia siihen alle, niin... Ai, nyt se menikin. Noin. Voi paska. Noin tapahtuu känneillä. No joo, mutta tekikö toi niinku mitään muuta? Hyr. Joo, ei tehnyt, niin meidän pitää mennä puhumaan sille muijalle uudesta. Laittaa rahat takas. Joo, melkein. Ja vittu se oli. Minä pammatin semmosen kaasujampa. Just tell me what you need, Dahlia. Jaha, taas tuli dialogia päällekkäin. It must be a giant of great physical strength. Return when you have what I need. Sen mäkään sanon, että on kyllä suhteellisen kova nainen siinä mielessä, että se tukee noita sormia vittu välillä tonne kattilaan, kun se keittelee noita liemiä. Tuli kuumaan veteen, niin tippailee sinne noita känttysiä sormia on silleen, että joo, on lämpöä. Putrescent liver. No, tämä varmaan tarkoittaa, että me pitää vaan guuni tappaa. Nimestä päätellen. No etsitään lähinnä. Iso paska. No katsotaas. Hei mä haluun luutella tonne. Ei siellä ollut mitään. Ei sitten. No hypin tällä zombien yli ja etin sellaista, niin saan agilityökin samalla. Tiina on kuuni. Ah, sä ehit jo mennä sinne. Sä ei kauan kestä. Joo, siltä löytyy. Tämä. Mä vaan luuttasin sen siltä ja lähdin pois. Wow! Mitä vittua ei edes laitas, mutta sit niinku 10 metriä. Oh shit! Vittu saatana, siinä oli tunne räjähtävä paskiana. Laidasin senkin alle. Meni multakin kivasti HP:tä siitä. En onneksi kuollut sieltä. Ei sentään, vielä. Jääpäs hiilla. Ja tosiaan mä en tiedä mainostiko Kaivi tätä mitään, mutta tää tulee tosiaan vissiinkin aika suuren mahdollisuuden olla meidän viimeinen Dying Light-striimaus, eli eeppinen finaali. Mm. Viime kerralla mä sen kyllä maininkin, että tää totta tulee olemaan, mutta... Joo, muistutus kuitenkin. Yes, that's it. Let me see it. What terrible strength this creature wields. Perfect. Liver potion, niin onko arman tää käy tee yhtään mitään? Joo, tuokin pitää vetää turpaan. Mennäänkö taas auton päälle hengaan? No, mä craftaan se ensin. No, mä tarvin yhden alkoholin, onks sulla?
Pitäis olla. Tämä nopeatsekka on kaupassa, mä sieltä saan isunen tarjonta. Ei, mutta tähän antoi tonne inventoriin niinku yhden tommosen juomaan ihan tosta noin vaan. Ei sitä tarvitse. Se näytti mulle ihan kun se olisi antanut, mutta ei mulle tullut kuitenkaan. Mulle tuli. Ihmekö mulle ei tullut, mitä vittu. Liver potioni täällä on. Okei, nää näytti sille, että mä otin, mutta ei mulle tullut kuitenkaan. Vitun tyhmää. No ootas, mä katon, miten mä saan tota alkoholia sulle dropattua. Niin no, tääkin varmaan droppaa nää kaikki nyt. Eikö ei droppaa, okei. Ota vaikka kaksi. Kiitos. Saat tehtyä molotovin tai medkitin tai jotain. Jep. Hit liver potion. Väännäpä medkittiäkin sitten kaksi. Toi on... Siinä, on se valmis juoma? Joo. Tän yhteen nyt. Hyvä, kun tää pitää tehdä yhtä aikaa jostain syystä. Taas maailma muuttuu keltaiseksi. Mä kokeilen, että miten kontrollit käy. Tai no nythän tässä on vihollisen, niin uskaltaa kyllä liikkuakin. What? Sinusta tuli hidastus. Nopea. Mä luuttaa kyllä normi nopea. No tää äijä ei voi kyllä liiku yhtään. No nyt se alkoi loppu. Maybe I should let Dahlia try again. Mä nyt en muista, että mitä toi niinku halus tuolla potionilla niinku tehdä ylipäätään. Jotakin nähty 2-3 striimin jälkeen. Hyvin saat kuitenkin puhe, kun ei silti ollut täällä melkein alusta asti. Oliko se muka meidän paskapuhe, jolla kesti vai? Immortui. Ja mä uskon, että kyllä tääkin olisi voinut varmaan olla niinku erittäin paljon viihdyttävämpi tämä koko striimiputki yleisesti, jos tässä olisi ollut niinku yli 4 pelaajaa. Mahdollisesti. Tuli varmaan niinku meidän legendaarisimpia pelailuja on varmaan se Dead Island, missä oli 4 tyyppiä. Ja sen takia, koska se oli nimenomaan ihan vitullista bugista kaaosta, missä koko ajan oli koko ajan läppäleensä ja niin edespäin. Niin. Vaikka sekin peli oli kyllä tätä paskempi. Joo, ja mä siis ymmärrän silti. Oli siinä ne omat ikävät hetkensä kyllä. Niin on muun muassa, että mulla ei kahdessa ekassa striimissä ollut mikrofoni ollenkaan. Niin sekin, ja sitten meillä oli ikävi, kun arvostaa. Meillä vaihteli vähän tota jengikin siinä taustalla, että meillä oli alku eri tyyppiä, ja sitten siinä tuli Timotus neljänneksi. Jep. Seuraavana, eli vissiin viimeisenä, on tämä. Kidney Punch. Eli onko tuo nyt se, joka räjättelee itsensä? Joo, vissiinkin kyllä. Elikkä tosi sanoa... Hetkonen, olisi tässä perkeleessä, tässä olisi ollut se yhden räjähtäinen ruumis vielä, mikä sun kimppu kävi. Se oli kyllä tässä kohtaa. Niitähän ei hirveästi kuitenkaan spavnaa loppujen lopuksi, että meidän pitäisi vaan ihan etsimällä etsiä, ja ne on aika harvinaisia. Ellei tästä spavnaa yhden vähän silleen varmalta. Mä veikkaan, että tässä tulee kohta kyllä joku. Jos ei muuta syystä, niin siitä, että oli sentään tehtävä nyt kyseessä. Tungle vai Hamachin kautta? Ei kummankaan, ihan vaan Steamworksihän tässä toimii. Mitään erikoisia säätelyä tarvii. Joo, ei oo mitään erikoisia. Koska musta tuntuu, että noinkin erikoisohjelmat, niin ne vaan sotkee välillä enemmän. Hei, wait. Jep. Eikö ei tää oo se raata? No niitä, silloin kun niitä ei tarvi, niin ei niitä tarvi. Joo, ei niitä niinku väkipakolla kannata käyttää. Kyllähän sitä mielenkiinnottomampaa peliäkin kahta, jos on hyvä striimi. Vähän niinku eilen. Kaikenmoista paskaa mäkin pelailin silloin menemään. No ei siis, oli siinä todennäköisesti ihan viihdyttäviäkin pelejä, mutta siinä välissä oli sitten semmosia, mitkä ei oikein herättänyt musta itsessä minkäänlaista reaktiota. Oli lähinnä vaan tosi outoja elämyksiä. Siinä meni hyvin zombiosiin. Etin vielä sitä räjähdettä vaan täällä. Tee mitään muuta hypii ees takasin. Niin minäkin teen. Mä lähden vaan vähän eri suuntaan kuin sinä, koska ei oo järkeä seurata toista. Että jos vähän harjaantuu, kun tota... Kuitenkin se on vaan se toinen, joka hajaantuu. Ai mä tulin tänne towerin. No en mä usko, että sieltä ainakaan löytyy ketään.
power level up. Mä en koeta muistaa, että missä niitä tulee vastaan ylipäätäänkään. Kyllä mä uskon, että seuraava asia, mitä me kaivinkaan on niin periaatteessa, me ei koopata, mutta tullaan niin yhteisenä striiminä tekemään, niin on varmasti mielenkiintoisempi. Se vähän riippuu. Mä en tiedä nyt siinä salailee, mutta me ollaan mainittu se aikaisemminkin ääneen, että varmaan se Dark Souls tulee olemaan. Joo, että voisi tehdä. Tota, me tehdään niin siinä se systeemi vaan lähinnä, että neitsi on mukana juontamassa siellä striimissä, ja jos niin Kaivi tarvii yhtään mitään backseatia, niin vältetään sitä, ettei tarvi lukea chattia. Meikäläinen voi vähän niinku hiljalleen vinkkailla, jossa Kaivista apua tarvitsee. Mä en tiedä, miten tiivistää tuota vitu striimi-ideaa ilman, että sen kuulostaa vittu tyhmältä. Sä moderoit, mä pelaan. Niin. No okei, okay, toi oli helvetisti parempi, kiitos. No mä menisin sanoa toi heti ennen kuin sä olet selostaa mitään tossa, ja sitten käytännössä sä moderoit sitä chattia ja näin, ja Ei silleen moderoi, mutta niinku niin, tuskutus ei hirveesti moderoitavaa on. No ei, ellei sinne tuu joku silleen, että vittu olet paska pelaamaan, ja silloinkaan ei nyt tiedä, että tarvitteeko hirveän reagoja. Tuli ihan niitä silloin yksi ilta tähänkin sessio, silloin jotkut huutelleen. Kaksi ahdistunutta teiniä. Tai mä tiedän, oliko niitä edes kaksi. Joku musta mies ja musta veli taas olla. Joo, tosi. Musta tuntuu, että se oli niin, että se musta mies oli vaan se, joka huuteli, mutta se musta veli sattui olemaan sitten joku ihan normi katsoja, jolla oli vaan unfortunately aika samanlainen nikki, niin sen sitten leemassa samantien sillä, että tääkin joku vitun pelle. Mutta ei se kyllä tainnut sanoa mitään kauhean niinku dramaattista missään kohtaa. Save the survivor. No katsotaanpa, mikä on tilanne. Voitapa sä mennä tekeesi. Mä saan varmaan survivor levelin siinä. Enkä mene itse sinne paikan päälle. Täällä oli vaan zombeja ihan vitusti. Voitapa mä tänne. Tukko nää alas. Tulleehan se. Annapa jotta. No. Jukkernauti anta. Käy se mulle. Vittu, enkä mä saanut leveliä tosta perkele. Ei voit sä hyväksy tätä Huntagonin, koska mä haluun tota... Mä saan heti achievementin heti, kun mä saan yhden challengein läpi. No lol. Ihan mä pakko saada achievementti. Mä kyllä spaanasin tänne kans nyt. No joo, no voi vaan. Mä tapan tän. Toppuu niitä zombeja siitä ympärillä. Onks tässä sitten vaan achievementti sille, että voitat challenge? Nää joo, se Lucky 7. Mitä nyt tapahtuu? Kuin niin? No, I'm glad that stop it working. Oh yeah. Sain achievementin ne vittu pelikaatus. Mitä? Nyt tuli achievement unlocked Lucky 7. Mä oon vittu desktopissa. You are playing alone tuli nyt mulle. Olikohan toi nyt niin fiksu idea sitten kuitenkaan? Achievementti nälkäisenä nyt pilasit peli. Mä kyllä hetkeksi vittu luulin, että mun saatana kone jääty. Ah, oh, fuck me. Täällä otti taas sieltä toista kaupungista nyt. No. Kutsuppa sä mut sinne sun peliin sitten. Menen menuun hetkeksi. Toivottavasti tätä ei tapahdu useamminkaan. Parempi olla hommaamatta achievementteja enempää. Itse olen huomannut sen, että Suomi-streamissä on aina ne samat about 5 ihmistä trollailemassa. Joka kerta eri nimimerkki, mutta kirjoitustyyli paljastaa. Voi olla. Voi olla, kun aika vähän mulla loppujen lopuksi on tullut mitään trollihommeleita. En ole niin nimekäs, että sitä no olisi kestä. Ne ei yleensä jaksa tulla mihinkään niinku kauhean sellaisia, missä ei ole hirveästi katsoa, hirveästi chattaa, koska se ei niinku ole hirveän tyydyttävää saada mitään isoa reaktio. Niin. Niin tyyli TRMP:llä ei meilläkään niin meidän joka päivässä eli joka viikonloppuisessa striimeissä mitenkään erikoisen paljon ikinä trollaa. En mä muista milloin vittu viimeksi siellä on ollut joku paskamassa chattiin, mutta yleensä kun se maratoni alkaa ja siellä on helvetistä enemmän porukkaa, niin sitten siellä on ainakin yksi tai kaksi per tunti. No ei ihan per tunti, mutta siis maratoni aikana tulee sitten aina se yksi tai kaksi jossain kohtaa. Siellä on pakko olla ainakin, sit siellä on pakko olla ainakin yksi semmoinen niin ketjutrolli. Että...
Se, jota jostain syystä ei bännätty vittu pitkään aikaa, vaikka se hirveästi siellä perseeli. Ja sitten kun se bännätään, niin se tulee uudella akkoontilla vaan takaisin. Vähän niin kuin Einola. No ei. Eloanen. Einola teki kyllä sitä joskus aikoinaan. Mä nyt tiedän, trollasko se suoraan, mutta... siis oli sekin semmoinen hankala asiakas jossain kohtaa, mutta en tiedä sitten, miten sitten jengi leppy siihen niin, että se on nyt jäsenenä. Ei sillä ihan hyvähän se ole sitten tyyppinen, kun siihen tutustuu. Eikö sulla tää pelikrässä nyt kans yhdessä välissä tota kerro? No se oli silloin just se, kun mulla se nettipätki muistaakseni. Se heitti yhden kerran uloskin siinä välissä. Joo. Mutta silloin se oli varmaan tosta... Mutta no en tiedä, eihän sitä voi sanoa, että se olisi netistä ollut vika, kun se toi Opsihan toi... Tai Twitch oli silloin, mikä se oli. Jep. No joo, yksi crashi sinne tai tänne. Ai joo, silloin puutumin humalassa saatan. Mä ei tunne kauheita tyypoja oo. Yleensä nuo tyypit kiertää näitä 10-25 katsojan striimejä. Aika jännä. Ei niitä oo mulla ainakaan hirveänä tullu vastaan, en ainakaan tunnusta. Silleen semmosia... NS-hankalia luonteita nyt välillä tulee vastaan semmosia, että ne niinku chattaa heittää jotain viestiä tyyliin, että... No viimeksi mä pelasin tota... Tai en viimeksi, mutta jossain kohtaa silloin kun mä vasta sain ton... Guitar Hero Live ja mä siitä vein muutaman streamin, niin jossain kohtaa mulle tuli joku katsoja päivittelee. Ja se oli tuli ainoa viesti, nyt mulla on muuten vähän varppailee tällä peliä. Maailmassa noit zombit. Tuli tota... Päivittelemään vaan sitä pelistä, silleen ainoa kommentti mitä se kirjoitti oli se, että miksi tässä pelissä ei voi feilata, eikö se vie vähän niinku pohjan tältä koko peliltä. Ja se oli ainoa viesti mitä se laittoi. Aijaa. Siitä tulee vähän kans semmonen viilis, että nyt niinku lähettiin vaan haastamaan Riitaa käytännössä, että ei mitään niinku muuta tehellistä sanottavaa oo. Toi zombi hienosti jöykkäys. Reitittimen pöydällä josko auttais. No katota. Ei noin siis ihan hirveänä hyppinyt ees taas, mutta siinä vähän pari zombia oli sillä, että kun ne oli tuossa mun nenä eessä, niin jotenkin ne oli sitten muutaman metrin kauempana taas. Jotakin vaikuttaa niinku tää... Jos tää... Tulee vähän niinku periaatteessa samaan aikaisesti nuo, että tää alkaa tää pelin... Tää multiplayer-sessio alkaa vähän niinku... lagailee ja sit jommalkummalla kaatuu peli. Aika jännää. Että jos joku tyli... Hienosti meni agility-leveli täyteen, mä taklasin zombia. Ehkä tässä on joku sunnuntai-piikki, että ihmiset pelaa aina silloin, helvetisti. Pitääkö myötä, mä saan tämän semislaakin tuossa, kun se peli krässäsi. Kun se oli niinku semmonen krässi, että tää pelikuva jääty kokonaan, ja sitten kun Teamspeakissa on se noise-keitti, niin susta ei kuulunut yhtään mitään, eikä mitään ääntä. Mä olin vaan sille, että mitä vittua nyt tapahtui. Oho. Onneksi sä sanoit, että ai mitä. Ai niin. Vai mitä? Minä osaan jo aika hyvin suomea. Vai mitä? Vai mitä? 3 skilliä näin power levelissäkin, mutta kun nämä on kaikki vähän tämmösiä paskoja. En tee niillä millään mitään. Minullahan on jo ne kaikki. Oletko jo maistanut? Nyt mulla toi zombi kyllä varpas metrin taaksepäin. En tiedä kyllä, miksi mä täällä nyt hyppelen, mutta no. Jotenkin tykkään, että kun aina ysäri aikana, kun oli jotain karkki- tai jäätelömainoksia lastenohjelmien yhteydessä, niin ne aina alkoi sillä, että oletko jo maistanut. Sitä alettiin puhumaan sitä tuotteesta. Ei aina, mutta oli semmonen aika kliseinen mun mielestä. Ehkä niissä sanoissa on jotain semmoista siveyttä, mikä tuo puoleensa. Toimii mainoksena, oletko jo maistanut? Ja sitten sitä herää se, että en ole maistanut, mutta nyt kun mainitsin, niin kiitos. Tässä on katsotaan se kuvan, että se on tuore ja uusi juttu. Kato, tuoret ja uudet jutut on aina hyviä, koska sä oot kokeilin. Niin se on kokeilimisen arvosta. Olet edelläkävijä, kun olet maistanut niitä ennen sitä naapurin Kimmoa, jonka kanssa sä aina juttelet näistä asioista. Jos nyt sun hahmo varppasi hienosti tässä. Ai jaha. Sä kävelet taas tuolla niinku muutamia metrejä mun eellä, mutta sitten äsken kävi silleen, että sun ukko ilmestyi tohon mun ihan nenä eteen yppeli autojen katolla, ja sit se taas varppasi tonne, missä sä nyt meetkin. Vittu, onko se minä, joka joutuu kohta pistää pelin pois päältä tekemään speed-testi? Vai olenko se minä? En tiedä. Vielä vähän enemmän, kun alkaa lakittelee ja varppii nää. Pahvat, niin sit mä kyllä teen speed-testi. Mä pistän taas pelin pois päältä ja lähden nopean tekemään. Koska Opsi ei nyt ainakaan huutanut mulla mitään. Aina jompikumpi olla kuseesta. No oletettavasti se on hassu, että... Hei, löyty pomperi. Se olisi kovin hassu, jos me lastetaan noin sille, että kummallakin meillä on netti ihan kunnossa, mutta sitten tuossa vaikka mun yläkerran naapuriperheellä, niin netti on paska. Ja sitten noin, tota... mulla on toi kidney. Minäkin haluan pomperkidneyn. No, me ei hakee sieltä, mitä se välttämättä tarvii. En niin, mutta otin jo.
Mut niin, hauskaa olisiko tää naapuri yläkerran naapurilla ne pätkis netti ja paska yhteys jossain ihan muussa asiassa. Mut yli koska vaan katsoo YouTube-videota, niin se vaikuttaa meidän pelaamiseen jostain syystä. Meillä on lagaa sen takia. Mun pitäis varmaan kyllä kattoo tosin, että millä kanavalla mä oon pitkä aika sitäkään tehnyt. Niin tässä pelissä? Voi olla uusi. Ei vaan mun wifi. Tää voi olla kyllä upea useampikin vitu wifi-yhteys täällä taloudessa nimittäin. On yleensä kyllä omat striimaannut sillä ja toiminut ihan hyvin. Näin kaikkea, että mitenkään kummallista tänään tapahtuu. Ei tää nyt niin kauheeta oo vielä ollut. Mutta jos ottais kantaa noihin vanhoihin keskusteluihin, mitä tuossa oli, että kun tääkin peli on vähän tämmönen, että tää on nähty jo muutaman striimin jälkeen, niin mä voin kyllä sanoa sen, että mulla pikkasen ehkä on menoa lässähtänyt itellä nyt sen jälkeen, kun mä kävästin sillä toisella kaupungilla. Mä kyllä tykkäsin tästä pelistä tosi paljon, kun me oltiin tässä ekalla alueella. Mutta jotenkin tuossa kakkosalue on vähän tommonen, tommonen hemmetin betoniviidakko, vähän niinku Hermannassa seikkailis. Paitsi, että ei Herman takkaan nyt niin kauhean pitää betoniviidakko, että nyt loppuisessa on. Ehkä ne tietyt alueet siellä on. Ja taas toi dippa lennonta sormiaan. Tosin toi nyt näyttää kyllä toi muhennos, mitä se keittelee, niin aika homeiselta. Taaska mä en saanut sitä, vaikka mä otin siltä sen yhden, niin mun pitää taas tehdä se vittu itse. Mikä se nyt oli? No. Tää kidney potion. No, nyt se ei tainnut mullakaan antaa sitä. Voi vittu, ootko tosissas? Ootas mä katon. Ja kato, kun me tarvittais vittu yksi bomber kidney, niin me voidaan tehdä toi perkeleen paska, niin... Nyt kun se ei antanut sit vitun potionia, niin... Aah! Saatko sä edes sitä? Kidney potioni. Niin, please sano, et saat, koska muuten me joudutaan taas etsiä yksi bomberi. Joo, mä saan kaksi. Kaksi? Mitä vittua? Mulla oli kaksi kidneyä jostain syystä. I have no idea why, mutta... Voiko sen dropata tässä? Eiköhän. Mä kokeillaan. Nyt pitää taas muuttuna avaa ylös. Oh, do it. Vittu, missä se nyt on se saatanan potioni? Nyt se ei kyllä ainakaan täällä yllällä. Mitä vittua, mulla on kolme niitä jostain syystä. Ja aivan duplikeittaa niitä jotenkin maagisesti. No tossa on yksi. Noniin. Mulla on niitä kaksi itellä. Vahinko vältetty päästään ryyppäämään. Ollaan tässä auton päällä hetki vaan, niin mutta ei kuvipaa tässä vielä itellä. Eikä tarvitse. Oho. Väärä nappi. Noin, nyt mä oon NYT, nyt. Brrrr. Hyvin osu päähän. Mä en uskalla tulla sinne nyt. Jaha. This isn't good. Wow. This is not good at all. No ei kyllä. Pää vääntö. Hui. Vähän kun harjoittelee, niin kyllä hallitsee tätä kontrollisemme. Tää näyttää. Mä niinku haluan kuvitella tänne silleen, että tää oikeesti kävelee vittu pää ylös alasin. Sillä niinku sille tuli äänet, niinku pää meni vittu ihan ylös alas. Mikähän tällainen se onnistus? Noni. Tuo oli niinku yökättäjä, kun oli nyt sinne laivastolla alhaalla. Perkele. Mä haluan mun rahat takaisin taas kerran. Ja oli sille sitten nämä vissiin lisääkin vielä. Katsotaan onks tota... Vilkasen nää chiivoi sidequestien takia just. Aha, tää niinku finish all side quests. Tää onkin vaan yksi side quest tähän. Perfect. Dahlia, the elixirs are working, but I need one with no side effects. And you shall have it. But how quickly you have adapted. This tulee nyt tarvi bolterin oma paska. You had not already been bitten. You are closer to them than you think. I'm taking care of it. With your antizen, such a feeble mixture. Just tell me what I need to bring you. I will put my thought into your mind. You don't control me, Dahlia. No, of course. I am just a foolish old woman. Now think, and tell me what you believe I will need. Look, it's not hard to guess. Husband. Your distillations affect the pattern recognition processes of the Immortui. So, now I assume Reinhän you want to bring. Probably from one of the stronger ones. Yes.
from a bolter. You simply guessed this? Well, if it gives you some comfort, so be it. Now go. Return when you have what I need. The brain of a bolter. Meillä olikin. The brain of a bolter. It is the most powerful elixir I can make for you. Joo. Aikko, sainko mä nyt jopa sen vitun potioni? Dying lungs. En saanut, vaikka mä se otin. Mitä vittua oikeesti? No mulla on itellä nyt cloak potioni, kyllä. Onko mulla niinku, että pystynkö mä tekemään semmosen, jos sulle pitää craftata? You've learned how to craft cloak potion. Ai kyllä, mä pystyn no, tekemään. Mulle edes, mä en edes pysty vittu vääntääkäs sitä. Ei kun tuolla se on. Joo, mut puttuu vaan bolter tissu. No mulla on taas. No anta sun, sä voit sitten juua sen. Mä kuitenkin tiedän mitä sit tapahtuu, se on aika selkeetä. No mutta mä annan sen sulle silti. Juot sinäkin sitten. Mitä vittu, mulla on 6 niitä, what the fuck? Pikkasen puottelee niitä. Mulla oli äsken 1. Oho, se putos tänne autontaan. What? Siinä oli $34, eikä mitään loppuissa. No mitä minne se tänne? Onko se tällä toisella puolella? Viina, se oli tossa ihan kummallisesti välissä. Mä tiedän, kun se putos vaan tosta autoa yö alta, eikä päätä, niin kuin tonne alas valahti. No niin vedet. Oho, sä otit jo. Etumatka. No hyvä cloak, eihän näyttäis pitäis huomaa mua. Get him, daddy. I think we got a winner. Hyvin on mun perässä, vaikka tän pitäis cloakkaa nyt. Oh shit. Ei tää kyllä mulla vaan toimi, mutta okei peli. This is going to be very useful. Pitääkö meidän nyt vielä kertoa sille, että se toimi? Joo, näin mä. Vittu, kun mä en pääse tästä ylös nyt. Noin. Your transformation is complete. Now you are vedevolf. You are now the tool of Dahlia. I have many tasks for you. Many things you will do. Aha, koko tällä koira tällä taustalla. You will kill. Goodbye, Dahlia. Where are you going? I command you to stay. You cannot resist my will. You are my pawn. You must do as I say. Roikee saatana. Sitten se vaan kokkailen taas. Tippaa sun rank up. No sen mä kyllä ansaitsin. Mitä hyödyllistä sä saanut, mutta ihan ok. Hetki pieni. Eli saanko mä nyt kysyä, mikä ton potionin idea nyt oli oikeesti? Sen pitäis toimia silleen, että undeadit ei niinku reagoi suhun mitenkään, kun sulla on se, niin sä voit vaan mennä tyliin niiden takaa ja napsalla niiden päitä poikki. Niin edespäin. Se kestää vaan siis vaan hetken aikaa vai? Juu. Mut siihen se on, se toimii samalla tavalla kuin miten sä vedät kamoflageen niistä vitun vihollisista, että näytä tossa mitään pointtia pahemmin. Ai kun tuo näytti enemmän siltä, niin kun ois koettanut kyhätä jotain antitsinin vastinetta, että niin kun tää tauti pysyis, mikä näillä on, niin kurissa niin sanotusti, mutta eipä tuon täyttänyt oikein siihenkään tekemään mitään. Et en kyllä oikein ymmärrä, että mitä tässä nyt hössätettiin tommosen ihan tyhjäkollisen paskan takia. Vähän vittu sentään, kun tässä nyt ei oikein mitenkään järkevää ole tätä aikaa taas käytetty. Vittu, minä olisin halunnut antitsin niin semmosen kopion tästä, mutta ne nyt on jotain helvetin hajusteita vaan valmistelee tällä. Eipä ole minun ymmärryksen yli mennyt nyt tämä tämmönen, että miksi tämmösiä pitää tehdä. Oho. Sulla voisi ottaa hiukan vettä. Anteeksi. Juon vettä. Joo, piti vähän juo. Samalla kuulen, kun mun takaa tulee runneri. Runneri! Olihan se nyt se saattaa. Runneri! Toki näytti hyvältä, mä huitasin miekalla ohi menen, kun puotin itteni tuota talon katolta jotain zombia, ja sitten mun ukko silti kuitenkin könyää samaan aikaan silleen maata pitkin. Tiedätkö muuten mikä aika on kohta? Yes. Hyvä. Ei puhuta siitä enempää. On volatilejen tappoaika. Volatilejen metsästyskausi. No niin, nyt alkoi kello säppiä mulle. Siellä on volatilet ja bolterit toppelee samalla tavalla kuin Päiskivemmelsäärin repesorsa, että it's bolter season, volatile season, bolter season. Niin. Minä kyllä tapaan molempia.
En ole kyllä vaan varma, mihin me suunnataan tällä hetkellä, mutta no. Sinne minä mä oon menossa. Niin, että siellä on jotain sivutehtäviä vai? Juu. Ei tosi sanoa, katon vittu kohdasta, missä ne vittu binokulaarit on. Mahdoton paska. Siis löytyykö ne niinku vaan jostain yhdestä paikkaa? Nähtävästi. Okei. Okay. Tai siis niitä on niinku jossain muissa ihan random vitun paikassa, mutta kun ei me olla törmätty, niin turhaan niitä käydään niinku itseksä etsimään. Niin. Mä vaan katoin vittu luottasen, missä ne on. Joten kaiken chatissa voi haastaa mut oikeuteen, mutta en mä vaan jaksa vittu tollaista shitti. Voi volatile sun kanssas. Voi lapaista tuun volatile. Kolme lyöntiä niin kuoli. Minusta on tullut kolle oikee etevä pieni poika. Tolleen henkii tää mun äijä tällä hetkellä, se imitoi jotain villisikaa samalla. Kursuit eveidet. Onko ne täällä tornin huipulla vai? Jossain siellä, joo. Okei. Ja on jännittävää. Tääkin just, että nuo dialogit on niin irrallisia noista hahmoista. Huutaa kun perkelee rahallisesti vaan kokkaalle. Joo, toi nyt on niin klassista huonoa videopeliohjelmointia tai semmoista niinku ei niin suunniteltua. Viitaten siis siihen vanhaan naisen, joka vähän suuttui jostain syystä kotiin lähdössä. Joo. Sain idean. Ai jaa, aina ei ollutkaan täällä huipulla. No missä vitussa sitten? Jossain sen laatikon päällä tyyliin pitäisi olla kyllä saatana. No pitäisikö munkin aikaa sitten tutkia sitä laitosta, että löytyisikö niitä? Onko siellä jossain roskasäkkejä alhaalla? Mä hypän, niin hypän niitten päälle vaan. On täällä pariikin. No ei, mä kuolin. Paska. No vittu, mihin sä putosit? Aa, sä oot noin korkealla, vittu. Nää Forsakilla. Okay. Tai kuitenkin survivor leveli, että jos mä en menetä tässä voit saakka. Laatikot tän päällä. Jonkun pahvilaatikon päällä näkyy, että siinä videossa, että oli. Ellei ne sitten vaihdu paikkaa. Sehän vasta persestä olisi. Hirvee örinä vaan kuuluu jotenkin. Niinpä. Täällä vaan ölätilejä. Paikka tänne. No, mäpä tutkin vielä täältä vaiheittain. Ahaa. Täällä. Löytyy. Ai löytyy vaan. Joo. You picked binoculars. Ne oli tässä... Mä olin just sanonut, että tää on vissiin väärä paikka, mutta sit sä kuitenkin löysit. Eikö, ne oli tässä vaan niinku kerrosta ylempänä, missä tää safe zone alkaa. Siinä oli tota noin semmosen patjan vierellä pahvilauta. Vähän niinku tämä tässä, mutta tuolla aavistus. Mä missasin jotenkin hienosti, niin... Tässä on... Vähän tässä on suunta. Tällä ketjulla mennään. Komera XP:tä sai yöllä, kun meni tuosta, vaikka ei oikeastaan vaatinut mitä. No mä vaan hyppään tästä näin. Kato, siinähän toi vaijeri onkin. Sama josta säkin. Sä varmaan saat teleportattu tänne nyt. No ei, kato, mä oon ihan tässä huudella kanssa. Jani Toivola haluaa nämä binokulaarsit. Oh, you found binoculars. Siis kato meikäläistä. Siis kattoo minua. Mä aloin juttelee sille. Tällainen dramaattinen äijä, mä näen vaan sen tuollaisen niskan, niin kuin ihan vitun musta. Ja siis sen ihonväri vaan koko äijähän tummana. Oho, tonne. Kun valoo siellä. Olipa kallisarvoiset kiikarit kyllä. Oli joo. Oliko sillä mitään muuta, mitä se haluaa? Jaa, täältä löytyy joku tämmönenkin. Craft Spiked Collar. Mut mukamas puuttuu vielä kaksi sidequestia. Täällä on Jari Bull Mentulan kadonnut amerikka-afrikkalaisserkku.
No sä voit pelleillä sen aikaa, niin mä käyn taas. Nyt kun mä oon niin vitun pulmentona, täällä on joku äijä, jolle voi kyllä jutella. Tiasma. Nyt kun mä oon vitun pulmentolan mainihin, niin tota... Missä oli äijä, jolle voi jutella? Tämä tässä, soffa. Mä etin saa ihan sidequesti. No nyt sallan. Niin. Pulmentolan mainihin, niin eillä oli hyvä, kun mä lähdin kiertämään keskustassa kirppikseen ja mä hommasin tota noin... Joku semmosen vitun turkkilaisen niinku... Parturiliikkeen tai joku tommonen, mikä hoiti varmaan jotain karvanpoistoa ja kaikkea muuta spaapaskaa samalla. No ei ehkä ihan spaata, mutta niinku tommosta... Mitä nyt turkkilaiset tekee semmosia hienoja leikkauksia? Hoitotoimenpiteitä, sanotaan vaikka näin. Vittu, jos niiden mainoskyltissä oli jostain syystä Bull Mentolan kuvaa, se näyttää peukkua siinä. Ja sitten siinä oli semmonen tosi tyhjä, että Jarikin suosittelee. Aivan varmasti. Ja niinku, se oli parturiliike. Bull Mentola on kalju. Mitä se nyt niinku kertoo siinä mainoksena, jos niinku tommonen jätkä laitetaan poseeraamaan, että joo, kyllä lähti hiukset hienosti. Suosittelen. Ne niinku, ehkä niinku paras mahdollinen niinku parturikampamo liikkeelle mainoskasvuksi. Jos olisi joku salihomma, niin sitten ehkä vähän uskottavampaa, mutta siltikin ehkä vähän liian overkillia. Tämä oli vähän tämmönen jännittävä tapaus. Muistan siitä demosta vaan sen, että se oli ihan helvetin hankala ja se pinnas muistutti ihan samalta. Katon koosteesta sen FX World Grand Prix -kohan. Ei helvetti mitä settiä. Vaikutti kyllä etäisesti siltä samalta peliltä, jonka demo pelasin PC:llä. Se oli ainoastaan Suzuka. Okei, siis se oli, toivon mukaan se oli se sama peli. Mutta voi pojat, että se oli kauheita kuraa kyllä. Ainakin pleikka ykösellä. Mutta tota, niin kuin mä siinä striimin aikana sanoinkin, niin kun siitä pelistä on kuitenkin myös N64-versio, niin mua kyllä kiinnostaisi nähdä, että mitenkä hieno kautta huono se peli sitten olisi. Tai versio siitä pelistä pikemminkin. Kun se on näitä pelejä justi aina, mitä jos selaat, tai ainakin mulla on sattunut tosi usein, että jos selaa niinku huutonetista esimerkiksi jotain N64-paketteja tai muuten vaan kattelee niinku halpoja N64-sen pelejä, niin se on aina se sama vitu formula-peli, just toi sama F1 World Grand Prix 99, niin se on aina siellä myynnissä. Ja tai kylkiäisenä sille vitun konsolille. Se on varmaan semmoinen peli, mistä jengi niinku haluaa eroa aika hullu suosiolla, että... Ei kiitos. Ei tunnu ketään kiinnostavan se. Ja en kyllä ihmettele, jos se on yhtään niin surkea kuin mitä se Pleikka 1-versio oli, niin apua. Vituttais muakin. Okei. Siinä vähän kasvettiin sormia. Anteeksi varpaita. Kävit sä urkkiin taas netistä. Kyllä. Atena laiskapa. Mä itse huomasin, että se on samassa paikkaa sen questin saa. Sitä ei ole markattu mapille, mutta se on itse samassa paikkaa, missä meidän viimeinen safe house on, mitä me ei olla saatu. Et... Lähdetään sinne sit seuraavaksi. Onko se sillä toisella eli kaupungilla? Nyt... Ei, se on tällä mapilla. No huh. Se on käsittääkseni, se on vissi tota... niitten kahden fittuilevan eurooppalaisen äijän antama questi. Ah. Volatila. Sä oot no, mä en ehtinyt lyö yhtään iskoa siihen perkele. Olit niin nopee. No, tullaanpa niitä lisääkin. You're too rough. Tajusin muuten, että mulla on nyt ei sitä helvetin grappling hookkeja tällä hetkellä equipoituna, että fää. No ja sä vedit niitä potioneita. Joo, mulla on vielä... Mä oon huomannut, kun mulla on se grappling hookki ollut, niin mä en oikein käyttänyt mitään muita itemeitä. Joo, no ihan, ei tässä oikein muita itemeitä olekaan mitä käyttää kuin varmaan molotovit ja nekin on vähän tommosia, että ylpänäkään hakee joka tilanteessa. Joo, niistä on tullut aika paskoin nyt. Wow. Zombit selviää niistä aika hyvin. Rupesipa välkkyyn näyttö tosiaan pisti. Tää ukkosteosta vähän pukaus mulla äsken. Oli kyllä aika karun näköinen tuo ukkona, mikä mulla äsken tuli. Aika karu. Vitun karu. Äijäni on niin läskit se, eikö se juosta enää? Ai karu va? Eikö tämä mun äijä? Ai ja. Pahaa tekee katella, kun ukko meinaa kuolla. Vittu toi, no salamat on jostain, musta tuntuu, että ne taitaa bugaa. Ne näyttää tosi niinku rumilta. Joo, siis ne välkkyy vaan semmosena valkoisena vitun täplinää vaan suunnilleen. Jep. Vähän tolle no, se on ainakin meillä kummallakin äänestä. On. Mä äsken just nimittäin päivittelin tätä ihan samaa. Joo, myös sitä ihmettelenkin, että olikohan se nyt sama kuin, ongelma kuin mulla. Tonne pitää mennä. No, olisikin näkyy sama se waypointti kuin mulla, toi customi, minkä mä laitan. Ah niin, se oli toimesta tosiaan.
Ai, minun sattuu. Aina vittu lähti jättää sua, okei. Mä hyppäsin tähän häkkiä ajan toiselle puolelle. Ne jäi vähän jumittaa siihen. Mut sitten sinä kävelit sitä ohi ja kaikki meni pihalle. Ai nyt sä oot tällä samalla alueella kuin mäkin, okei. Wow, nyt ne spittailee happua. Happua. Happuhotelli. Toivottavasti mun peli ei krässää nyt, kun me saadaan tämäkin. Oi vittu, täällä on paljon porukkaa. Hyvä, kun mä oon tulossa sun perässä, mutta en tiedä, että kannattaa. Perus zombeja vaan vittu, sit on ihan kuule sama. Menisin yks volatil äsken alas sinne, missä äsken oli. Okei, no sit mä väitsin varmaan sitä ohi mennä hyvin. Passeli professionaali. Sieltä. Niin täälläkö on joku safe house vai? No tämä nyt oli, mä just kaappasin sen. Okei, no mulla ei tullut vielä ilmoitusta. Ei, kun siinä on yksi vihollinen vielä tässä. Noin. Noniin. Nyt tämän pitäisi olla kaapattu. Joo, sänky ilmeisesti. No, it's safe. Atsiemetti tuli mulle kanssa. Vihdoinkin me saatiin tuon vitu atsiemetti. Se on progressi niinku tullut tossa hirveän monta kertaa. No, tää taisi olla sitten viimeinen tosiaan, mitä on. Jep. Pitäis jostain käsittääkseni... Se mennään tuossa videolla tosta ovesta. No se on mulla reagoi. Ehkä me ei olla vielä tehty sitä edeltäpäin, jos niillä eurooppalaisilla miehillä on muitakin juttuja. Se kuulemma tän saa Hardware-nimisen questin jälkeen meillä on se tehty. Okei. Okay. Mä joskus pelasin sitä N64-versiota, siinä oli aika helvetin herkkä ohjaus. Joo, no siis se oli ihan kaita tossakin kyllä. Herkkä ja jäykkä samaan aikaan, miten sitä nyt ikinä voi selittääkään. Vähän semmonen, että kun sä haluaisit saa sen auton ensin kääntymään, niin sitä saa aika pitkään kääntää sitä, tai pitää sitä kääntymisnappia pohjassa, niin kun se reagoi. Ja sit se helmeti helposti meni vielä yli ohjauksen puolelle, jos sitä piti liian pitkään sitten pohjassa, niin se oli oikein semmonen kunnon vittulu. Autoilupeli. Vittulu autoilupeli. No minäpä tiedän. Sitten tonne, tuolla kanssa tapahtuu jotain. Jos pitäisi miettiä, että vittuulu autoilupeli tai vittuulu ajopeli, niin mulle tulee mieleen vaan Road Rash jostain syystä. Siinä kyllä tosin ajetaan moottoripyörillä, mutta close enough. Well. Tää on vittu ihan kissa tää äijä, niinku sille. Otin äsken seinästäkin, se vaan niinku piti kynsillään niinku kiinni siitä ja laahas silleen pikkuhiljaa alaspäin, niin näytti jotenkin tosi naarittavalta. Joo. Toki kuulosti vaan hassulta, kun sanoin, että vittu tää äijä on ihan kissa. Niin tiedänkö tuon kuesta joku... saadaan? Siellä. Joo. Nyt se vasta tuli se kuesti weapon. Kuesti. Kuesti. Niin. Herra Osman. Kuulostaa vähän hassulta, jos sanoo, että äijä on ihan kissa, niin tulee mieleen joku hemmetin teenihokee, niin että joku on niin kuin kuuma henkilö. Tuo äijä on ihan pitun kissa. Löydät säkin ovi meidän naaman eteen. Niin, tai toi sulkee sitä koko ajan estoa. On toi se sama peli. No niin, se on tullut sit selväksi. Ei enää pelata sitä ikinä. Mietitkö ottais haasteeksi siinäkin pelissä, että vie koko Grand Prix silleen, että voitat jokaisen kilpailun. Oh, ei onnistu. Aivan kauheeta. Collecting stuff. That's all we ever did. We look for stuff. We find stuff. We take stuff. Well, we wound up with a lot of stuff. Some of it we turn over to Rice. Some of it we kept ourselves, you know, in case things got too crazy. Not like stealing, but protecting for the future. That's just smart, right? Until you got caught. We still got plenty left. Weapons, medicine, money. We've got stashes all over the city, but now Rice's men are looking for us, so I have to be careful going out. So we've got a deal? No, I'll think about it. It will be worth your while, I promise. No se meinas laittaa tuon häkioven tuon dialogin lopuksi kiinni, mutta sitten tajus, että oh, mä oon vielä se ove ees. En mä voi. Jep. Voi veli, missä oot. Mä nopeasti tuossa välissä, kun toi selitti, niin... Mä oon se, joka nyt skippaa tarina. Et millä ei, kyllä mä huomaan, ettei se mitään väliä ole. Mä olin tossa ja koukun sen nopeasti, että toi viimeinen sidequest, eli toi The Launch, mikä piti olla se safe house luona, niin se on tosiaan
erittäin myöhäisen story missionin jälkeen vasta unlockataan se, että mennään tämän jälkeen tarinaan. Okei. Eli meillä on sitä tarinaakin vielä muutamiakin tehtäviä sitten tekemättä vielä. Ihan vissi niin kuin viime metrin tehtäviä. Okei. Mä ajattelin, että pitää olla varovainen kuitenkin, ettei vedetä peliä läpi vahingossa. Joo. Onko tässä muuten miten sitten mitään aftergamea, että jos se viimeisen tehtävän menee läpi, niin mitä tapahtuu? Mun mielestä sä voit joko free roamaa tai sitten aloittaa New Game Plussa. Ehkä. Joo, mutta ei ole niinku niitä questeja voi tehdä, mitkä jäi kesken vai? Voi vissiin, jos sä otat sen free roamin just. Aa. Onneksi se kuulosti siltä niinku, no siinähän sä ootkin, hups. Ajattelin, että mä fast travelan, mutta ehkä mun ei tarvitse. Voidaan periaatteessa ne loput hazard zonetkin nopeasti etsiä, googlata. Videon kommenteissa. Where did you have this game? I love this game so much, I only play demo with Suzuka. No niin. No tota... Aha. Tein kepposen. Mä katsoin, vittu, tuli tommonen ilmoitus, mikä tulee yleensä silloin, kun toinen connectaa tai lähtee pois. Tuli samankin, että mua hiilotti. Joo, no, minä hiilasin susta. Tota, tää on se paikka, missä mun bugas PS, niin se oli ihan vitusti. Kun mä menin tuollaisen venttiiliin, niin yhtäkkiä kuului vaan räjähdys ja mä menin siitä venttiilistä niin kuin katosta läpi ja mä olin siellä mapin yläpuolella. No, Pipun oli joskus video olemassa. Ei oo enää. Uskaltaako sitä kokkeella kiipeillä? Kai meidän pitää kohta kuitenkin mennä sinne. No en mä usko, että se niin usein tapahtuu sellainen bugi. Kyllä kuitenkin pitää mennä sinne. No minäpä menen sitten. Tältä puolella. Ei se kyllä tonne ylös suostu kiipiämään nyt. What the fuck? Mä hyppii vittu, että... No nyt se meni. Vittu, kun se hyppii vaan koko ajan ees taas tossa menemään. Mikäänkin vammanen. Täällä välkkyy tämmönen paneeli. Jolle ei voi kuitenkaan tehdä mitään. Aa, täällä allalla välkkyy kans. Täällä on tämmönen räjähtävä paska. Nyt kun tää on miettii. Just se, millä mulla se bugi tapahtuu. No ehkä toi räjähtävä paska oli se, mikä sen aiheutti. Ei tiedä. No nyt mä putosin ihan tänne alas. Tää oli se, mitä vissiin piti tapahtua. Tosit sä siitä samasta venttiä. Joo. Kun mä kävin sinne päällä ja houkuttelin siitä sen yhden räjähtämään kylläkin, mutta... Mä otin damagea ja putosin siitä alas. Joo. Oh, mullahan medkettit loppuu. 4 medkettiä. Mitä vittu on nyt? Mulla on kuitenkin vaatimattomat 94. Mitä missä? Mitä vitussa mulla näin mennyt näin nopea? Kummallista. En tiiä. Tää on kiva tää alue, kun täällä ei mennä oikein nähdä mitään. Kato, jos mä voin craftaa edes pari. Tähän hyödyttää ihan vitusta. No, nimenomaan mä sain pari craftattua. Missä on Nazim? Siinä huoneessa vai? No, mäpäs vaan anna sulla, kun tää on vähän sekavaa taas. Who the hell are you? Your brother. Äijä, onko märkä? Oh, well. Anteeksi, en hahmota sinua kunnolla. Minulla on se ilmat mä kosteana. Mulla on kas vähän se. It's a lot to ask. But could you take him a message? Tell Osman that he's got to get out of there. And if he should meet me at the Red Wall stash, he'll know what that means. All right, I'll tell him. Now we'd both better get out of here. Joo, toi F1 Racing Simulation on tässä ihan OK-peli jopa, mitä muistan. Oltais mennyt ton oven kautta alun perinkin, niin ois mennyt vähän nopeammin vaivaa. Jos se oli lukossa toiselta puolella. Lukkoja? Ei vittu, videopelipäähenkilöiden pahin vihollinen lukot. Sompeja täällä ainakin on. Nyt pitää varoa tota tynnyriä. Just näin. Joka mä istran jäätin. Et kuollu sen, että hyvä. Eh. No ottakaa se Osmanin loppu. Wow. Ossi meen. Loppuu se sikailu. Jos nyt oli... Nari puheenaihe tuolla chatissa mennyt pilkasen, niin jos oli vähänkin puheenaiheena nykypelit, jotka näyttää ihan karseen näköisiltä, niin tää uusi King of Fighters on kyllä
Joo, helvetillinen häpeä pilkku. Right to Hell Retribution. Rambo the video game. No Right to Hell Retribution on nyt semmonen, että se on niinku ihan kokonaan täysin paska, mutta King of Fighters on enemmänkin just sellaista sarjaa, niinku pelisarjaa, mitä nyt on arvostettu tässä lähiaikoina. Niin, niin. Tai kun vielä liian aikaisen, niin sitten ne tuppaa se ulos semmosen pelin, mikä näyttää jolta vitu PS2 CGI:ltä. Tai PS1 CGI:ltä, että sit yli joku Tekkenin kutseneista, kun ne hahmot vittu. Ykkösen Tekkeni. Niin. No huhhuh, se on jo kyllä aika jäätävä. On. Siinä on oikeesti ihan karseen näköisiä. FMV. Tää Ryzen ei enemmän tuu. Tai ei FMV, vaan noin hemmetin CG:t. Käytiinkö me täällä? Käytiin. Tässä oli Ryzen AI sun takana, yritti hakkaa sun, mutta sä vaan juoksit niiden luontoon. No mä vaan hyppelin menemään. Repare mua se. Joo, teepä se puluseni. Näköhän ne on kuollu. Missä on Osman? Ossi mä, ah, se on vielä yksi tommonen paska elos. No täällä ei oo mitään kyllä. Mä otan äijän tyylillä, eli tossa on ampumalla. Kuoli. Iltabändis, no on kuollu jo. Nyt se antaa jutella vai? Nousis pystyyn, saatana idiot. Nyt voi avasta jutella. Joo, puhutaan päällekkäin. So, Nazim is dead. No, no, he's all right, though you're both short a few fingers now. Anyway, he says he wants you to meet him at the Red Wall Stash. He said you'd know what that means. Ja sit tuli tämmönen miettimistauko. It means you didn't double cross me. Tuntuu, että tuossa 96-2002 tuli ihan jäätävä määrä noita F1-pelejä, niin paljon ettei pysyä edes kartalla. No siis, autopelejä ylepäätäänkin tuli pleikka kyselle aivan saatanasti. Mut sekin huvittavaa, että kun yksikin F1-peli per vuosi olisi varmaan riittänyt, niin kuin se virallinen F1-peli, mutta kun sitten piti aina noiden halpa yhtiöttekin koittaa ujuttautua apajille. Mä ainakaan muista kovin montaa semmoista oleellisesti niin kuin hyvää F1-peliä pleikka yköiselle, jotka olisi ollut niin kuin se virallisen F1-pelisarjan ulkopuolelta. Tämä oli kyllä kaikki aika kämäsiä ne muut, etenkin tuo pitun World Grand Prix. Ei sieltä, löytyi puhelin ja poutsi. Nyt mitäs täällä olisi? Puhelin ja kahvia. Täällä tässä pelissähän puhelin tunnetaan Electronicsinä. Electronicsin Xeri. Vanhoja Nokioita. Mä näin, että sain eilen kirppiksellä Nokia 320 myynnissä, en kyllä kattonut hintaa, mutta oli vaan sille voi nostalgia, sitten lähdin vaan pois siitä pöydän ääreltä. Voisi olla kyllä ihan kova liike vielä nykypäivänä omistaa semmoinen puhelin ja käyttää sitä niinku älypuhelimen sijaan. En kyllä tiedä, osaisinko käyttää normipuhelinta nykypäivän maailmassa, että pitäisi varmaan jonkunlainen älypuhelin tai vähintään tabletti olla. Edetäänpä nyt main questia sitten, eli katsotaan, että meidän pitää palailla nyt sinne perkeleen huonoon kaupunkiin. Joo, teepä se puluseni. Mietipä sitä. Oliko se edelläkin mietihän sitä? Mietihän sitä. Läski. Oli se muistaakseni noin päin. Joten mä käyn niitä ihan aina tarkkaan. Tärkeetä info. Voitte sä huvitti, kun mä tänään kun mä rendasin se videon siitä, milloin meillä pätki tää lähetys viimeksi enemmänkin. Ja tota, katoin varsin, että oliko sen niinku tehnyt sen oikein sen video, että näkyykö kuva ja kuuluko äänet ja näin. Niin satuin kelaamaan siitä videosta just semmosen kohan vahingossa, missä me puhuttiin sitä vitu minäkin otan jukurttia hommasta. Että me heitettiin se koko vitu videon dialogi melkein putkeen siinä. Melkein. Ei ollut vaan ihan synkissä. Siinä jäi vaan se vihannesosasto kokonaan pois, kun se menee sitä tomaattia hakemaan. Joo. Tämä on 2 euroa kiloa, vai miten se meni? Omenosta puhutaan. Se sanoi jotenkin, että nämä maksavat liian paljon. Taidankin ottaa pari isoa tomaattia. Sitten se siitä huutasi. Nämä maksavat vain 5 markkaa kiloa. Ei kun niin se meni jo. Euro? Mitä vittu, eihän euro olisi ollut siellä. Sitten se lässyt tätä. Nyt minä en tarvitse enää mitään muuta. En minäkään. Hei! Miten me oikein tiedämme, että mitkä näistä ovat sinun ja mitkä minun?
Se on aivan helppoa. Kaikki epäterveellinen on minun ja kaikki terveellinen sinun. Ja vitun tyhmä sä, että mitä me tiedetään mikä on mikä? No kai nyt sä muistat mitä sä itse tarvit ja laitoit sinne, ei perkele. Ei sillä nyt niin paljon ostoksia. Kaan niin paljon. Se olisi eri asia, jos kaksi semmoista lapsiperheellistä pistää jostain syystä samaa ostoskärryä omat ostoskysyä. Kaikki vaipat niin. Ja saatana. Nyt mä saattaisin kysyä ton kysymyksen kanssa, mutta tietenkinhän toi on hyvä opettaa ulkomaalaisille, miten tommonen asia kysytään. On se ainakin tähällisempää kuin ne vitun kansalla ollut jutut siinä taas. Mä tykkään ainakin vedota aina siihen, että ne kaikki helvetin kansanlaulua käsittelevät kappaleet siinä hemmetin opetussarjassa on kyllä ihan umpiturhia minun mielestä. Ei se varmaan kaukana tukurista ole. Mikä vituttaa? Mun vituttaa pelissä, että se saa helppiä millään muulla. Eikö hetki, me saatais niitä vitun snackseja syömällä. Never mind. Niin, saa, mutta nekin on vähän semmoisia, niitä löytyy tosi sattumanvaraisesti. Että yleensä silloin, kun niitä etsii, niin. Ei niitä tuu vasta. Sitten kun sulla helaat täynnä, niin oho, halvaa ois täällä. Ja palkavaamaan, mitä se on se yksi. F1 Challenge on edelleen ihan pätevä F1-peli. Mä en ottanut soittaa pelata koskaan, miksi minä puhun tällä, en tiedä. Vaikka että se on PC-peli, niin johtuu ihan varmaan siitä, että en ole koskenut kasia. Jees, Fast Travel tänne, niin lähdetään tuonne paskakaupunkiin. Kyllä, kiitos. We need to make sure the signal is strong enough to get past the jamming. Installing the amplifier on the tallest antenna tower. Install that shit and install this shit. Install tissit. Tissit. Olemme nyt tuli sama ajatus. Nyt vois vaikka kuulla. Niin. Wow! Mihin vittu tämä äijä lähti? Tämä katsoi, että se oli äsken tässä, mutta sit se on katki tuolla. Niin, mä käytin grappling hookia varmaan just niinku ennen kuin ei iskeytyä maahan. Mä olin jo silleen vähän niinku chit, nyt mä kuolen. Sit se osui johonkin ja lähti vittu taaksepäin leijumaan. Niinku osoitan ennenkin takaa seinälle, mutta mitä vittua sä puuhat, äijä? Aivan kun olisin Venezuelassa leikkimässä Spider-Mania. Miksi oot siellä? Tuonne suuntaan pitää mennä, niin mä menen nyt vaikeata kautta. Kato joo, täällä on tätä vitun vesistöä. Täällä on äijä hirtettynä. Minäkin hyppäsin tänne veteen. Minäkin otan 2 litraa halpaa makia merivettä. Mulle on sama vitu ajatus, että joku väännös tässä on pakko ottaa tästä. Kun sä sanoit, että minäkin, niin niin. Niin siitä. Vain kun sä hyppäsin tänne vitun veteen vaan. Mulla on itse asiassa halpaa makeaa epäterveellistä mansikkajukurttia tälläkin mun jääkaapissa. Mulla ei. Lidlistä ostettu. Mulla on kyllä litra, 50 senttiä. Mulla on kyllä litra halpaa makeaa epäterveellistä appelsiinimehua. Ei se kyllä kauhean epäterveellistä, mutta se on kyllä tosi sokeristavaa. Mutta onhan siinä sentään vitamiineja. Vittumiinoja. Vittumiina ja manu. Nyt kuolet. Vittumiina ja saatana manu. Miina ja manu vois kertoa niinku 4VR meni sitä yhdestä tyypistä ja siitä kuinka se astui miinaan. Jalalla. Astus miinaa kädellä. Olisikin hieno. Tai jollain niinku hyljellään. Joku asentanut jonkun sänkyyn miinaan, sitten kääntyy silleen unisena vaan, niin astuu siihen päälle. Onks kukaan ikinä harrasta sellaista? Mä en kyllä tiedä vittu miinoista ja sodankäynnistä mitään, niin tää saattaa kuulostaa vitun tyhmältä, mutta onks kukaan ikinä tehnyt sellaista niinku miinaraivoista, että ne meni sellaan ihan saatanan nopealla kulkuneuvolla siellä, niin ne miinat räjähtäis sille just jäljessä. Ei tämän vahinkoa siihen kulkuneuvoon itsessään. Se vaan menisi vittu pitkin kenttään ja pum pum kuuluisaa takaa. Kun mä mietin, että suorakaista action-leffasta, mutta pakko sinä olla jotain, joka ei toimi. Mäkin, että mahtaako tosielämässä toimia vaan tolla logiikalla miina ja turku. Ei siinä taisi semmoista viivettä olla, se tapa mahtaako samaan tien. Tää riippuu varmaan miinasta. Mä oon ihan just siellä, minne pitää mennä. Oho, lockpickin meiliö. Joo, ja mä oon ihan just siellä, minne ei pidä mennä. Vaihteeks niinkin? Tänä on yleensä mä oon aina siellä, minne ei pidä mennä. Nytkin mä täällä seikkailen vaan, tutkiskelen vähän täällä seikkailen. Täällä oli vaan titaani. Titaani. Kato, durabiliti kutoses tossa asessa, eipä mene ainakaan paskaks. Heti. No siellähän sinä olet. Mitä? Mitä? What? Tossa on...
Tuossa on joku vittu tupa tähän, missä mä oon. Kun sä oot tuolla vittu alhaalla, niin mä oon täällä sun yläpuolella. No, mene alemmas. No, ota mä tuun huukilla. Kertsin tahtiin tuun tänne. Va-na-na-na-na. No nyt mä en kyllä löyvä sua siltikin. Oot sä siellä? Tuot sä met ihan väärää kautta nyt. No näköjään. Olen väärällä puolen. No jopa nää zombitkin vittu osas seuraavat nyt sä et. Tässä kato. Näet sä koht mua? Kukkuu. Joo, luulisin. Sä tulit tänne aika ylös nyt. Ah no joo, nyt sä tulit oikeassa suunnasta. Niin. Niin sä yritit houkutella mua tuolta, tulen tänne. Just näin. Tänne kato. Joo, siellä oli ovi kans täällä allalla auki. Aha. Mut joo, tässä kohtaa. Mulla on tossa tommonen vittu rengas, jossa lukee open ja sit siitä ei saa mitään. Mulla ei tuu openia. Mulla kyllä se rengas näkyy siinä, mutta ei sitä joo, kommentoitu. Joo, niin, se menee tossa vitu sementin läpi vielä kaiken lisäksi. Mä olin sillä, mitä vittua, sit paino open. Mun äijä vaan meni kyykkyyn eikä ottanut sitä mitään. Johtuuko se, kun täällä on tämmönen kassi allalla? No ei siinäkään, siinäkin tulee hold to search. Ei se vittu voinut kyllä niinku noin alhaalta tulla. Ei, what the fuck? Vittu open. Mulla ei enää mitään. Avaa rengas. No voihan sekin avata, en tiedä, kun löytyykö sieltä mitään, kun se on vähän tommonen... tommonen. Eikös me täältä mennä sitten? Mietihän sitä. We need to make sure the signal is strong enough to get past the jamming. Olis konsoliversiotakin tosta F1 Challengesta. En ainakaan ite muista nähneeni, mutta ehkä ne tee pleikka ykkösellä. Niin, no voisko sitten pleikka kakosella? Tietenkin 2002 oli se myöhäisin vuosi tossa. Silloin oli jo pleikka ykkönen vähän menneen talveen lumia. Minä lockpikka. Hardi. Auki. Entäs täällä? Jaa, sinä lockpikkaat senkin. Minä lockpikkaan senkin. Mulle tuli animaatio silleen, että no niin, katsotaanpa sitä arkkua, mutta sit se vaan loppu kesken. Tää vie mulle kauempaa kuin toi vitu hardi. Tuohon kaksi lockpikki meni paskaksi mediumissa. Vähän riippuu aina tosta, että miten hyvä tuuri käy tuon softspotin löytämisessä. Voi vittu, kyllä, että kolme meni paskaksi. Oho. Vittu sä oot paskaa. Vaikea tottuu, kun sä tehnyt hardilla, niin... No niin, nyt sä oks. Joo, ja mä aukasin tästä kanssa yhden hardin. Mä oon reverse paska. Hardit menee hyvin, mutta ei nuo. Paskahan sieltäkin löytyy vaan. Kamo matsete. Ui, alkoholia. Wicked hyvä. Dragger. Crocodile matsete. You can craft a new item. Oho. Voiko minua niin maltallan jännittää? En tiedä miksi minä tällä on puhumaan. Mulla on ihan vitusti gausea, mutta ei yhtään alkoholia tässä. Mulla taitaa olla vähän kaikkea. Kaikki sun esineet on siirtynyt pian mulla. Kuitenkin siinä on käynyt just sillä. Niin vois nää taskulampukin laittaa käyttöön enää. Otin double barrel shotgunia vahingossa. Vuotit omas. Mut eikä shotguni, mikä mulla on nyt tässä pelissä. Nyt käyttänyt aikaisemmin yhtä. Oho. Sä oot haukkunut niitä niin paljon, niin mä oon viittin. No ne on kyllä, ainakin se vanha. No kun mä mietin, että onks se just tuo double barrel, mikä tässä on. Ei tässä jotain muita haulikkoja ollut. Is that a kid? No way. Niin. Vittakö tää aina hämmästyy, että oho, lapsia! Eikö se on joka kerta tää vitu huutaja? Oh. Miten tää hahmo ei ikinä opi? Tänä olihan se kyllä vähän epäluuloinen tossa, ettei niinku sen puolelle. Mitä täällä tapahtuu? Sun äijä grunttaali jotain. Taas. Tää tulee runnereet veiveis. Yks niistä täällä jumista jotain. Kuka täällä yskii koko ajan? Kuuluu mun hirveen röhinä köhinä koko ajan. Jos toi yks on jumis, niin mä vittu räjäytän se seinän läpistä. Koko ajan kuuluu vasta ääniä vaan. Mä en vaan ymmärtää, kenestä ne tulee. Ei sieltä täältä kuvaa kuolla nää. Ehkä se tulee läpi siitä kohta. Niin, mutta ehkä se kuuluu meidän hahmoista, että nää on yskivin nää meidän tyypit. Mutta ei, kun se näkyy tossa mapissa tuo äijä. Siksi mä ihmettelen sitä. Ah. Taisikö alkaa lockpikkaamaan arkkua tässä kaiken kaauksen keskellä?
No nyt se hajosi. Mutta en mä usko, että toika olisi aika yski. Fuck you and your fucking, fucking motherfucker! Oi, katanaa pitkästä aikaa. Katanaa pitkästä, oi vittu pimoksi! Sieltäpä tuli joo. Siihen oikealla tavalla. Fucking! Ow. Vaikin onko suuntaa? Yritin tulla mua päin, siinä tulikin suolta. Joo, no ku... Mä vaan ase paskanaa. Mä oon tämmöisessä ahtaassa tilassa paha vetää tollaista körmyä. Kyllä, että se meinaa vähän kauhistuttaa tämä tilanne. Lisäksi minulla näkyy ongelmia. Vettä tule mullua. Tule mullua. En tuu vielä. Eikö mä ajattelin tota äijä? Aa. Tätä just räjähtää hyvin. No vähän se väistää. Minun naamaa se. Jaha. Fuck you fucking. Voin tota koko ajan. No kuolihan se. Verkkil. Mick to pick axe. I was sure, se on se kiva. Vittu, mitä helvetti potkasit näin ja meni ihan paskaks. Kun mä löin sitä samalla. Tää ja meni vaan kahtia. Oh fuck. Huh, ei just väistä. En hoksana heti, että toi perkele oli posaattamassa. Hippuspa alkoholia jostain mistä. Alkoholia saa hanasta, ainakin kapakassa. Siitä tietää lisää peippua. Mitä peippua on mieltä? Ei mitään. Ei oo ollut paikalla, mutta nyt tässä viikonloppuna ollenkaan. Ei oo. Tämä on kova työvuoro. Tämä on, että mä en vittu slaidasin vaan nyrkit ojossa tuossa. Perkele, tuollahan on paljon noita vittu luutteja, jos taas tuo toisella puolella. Joo, niitä ei saa ees. No ei, ne on vaan koristeet. Vittu mitä paskaa. Ei sillä tätä nyt muutenkaan näkisi ihan hirveesti, kun puolet näkymästä mennä, kun kastuu silmät tällä äijällä koko ajan. Ja wow! Koko ajan tulee vaan lisää hahmoja. Hahmoja. Toi liukuvia sillä niinku, kun on rotaatio. Mä en puhuttele, uusi nimi Zompele, mä puhuttelen niitä tästä lähin hahmoiksi. Voi itsi, minua syövät nämä hahmot koko ajan. Lisää ja lisää. Ei tuu vaan yhtään alkoholinosta. Ei, tupakkaa kyllä löytyy. Tää on yksi ilmassa vittu. Tämä mahtaa olla varmaan aika loputonta, eihän metin sauma tässä. Ehkä meidän kuulus vaan jatkaa eteenpäin. Mä en sillä tätä pelkkää mihinkään pääse. No on tällä tämmönen. Mä yritän etsiä alkoa, että mä oisin tehdä medkittää, niin nuo äijät tulee aina hakkaan mun selkeä. Sitten me menetään enemmän hohpeet, mitä varmaan se siis tehty. Niin. Sitten kun mun sulle alkaa vääntää niitä. Jos sä voit, niin olisin kiitollinen. No, tiedät sen aikaa vihollisia siellä, missä sä oot, kun mä vähän etenin tänne eteenpäin, niin... No mä saan tehtyä 15. Mä voin olla tässä menussa kanssa, niin... Joo. Tää pysyy pausilla. Ei tässä kyllä vihollisia mun lähistöllä ollut nyt, mutta jos sä katsot tänne kanssa, niin sitten tulee pätkiin muakin. Vielä viis. Can you contain the excitement? Tää voi olla taas niin mielenkiintoisen näköistä striimissä katseltavaa, kun mä yks vaan vänttää koko ajan metkitteen vaan menemään. No hei, mulla on tos mun... Nyt sulla on ne valmiit. Mulla on tos mun Onimussa kolmosessa. Onimussa kolmosessa on annettu semmonen itemi, että sä laitat sen itemi päällä, niin jos sä pysyt paikoillas, niin se vitun keiju alkaa koko ajan hiilaa sun hiljalleen. Ja se on erittäin hyödyllistä, koska ei tarvi käyttää yhtä healing-itemiä, mutta se niin kestää aika vitun kauan, niin se on hyvä striimata sitä ja joutuu joka tappelun jälkeen jäädä seisoo paikoille silleen, joo, sori. No vittu, mulla taisi tulla kyllä limitti vastaan. Näitä saa näköjään kannettua vaan se 99, että mä tein ihan vitun monta turhaa näköjään tuossa. Ota 30 tästä. Apuotin ne tähän mun eteen johonkin. Kiitos. Minä olen kiitollinen.
Joo, harmittavaa, että mulla meni vähän niinku tuo crafti tässä ihan hukkaan käytännössä. Mä tein niinku metkitte... No nyt täällä taas heti löytynyt vittu alkoholia arkusta. Yks pullo. Kyllä titaan. Ja tässä on hardilukko vielä. Katsotaan. Luulet siis olevasi ihan helvetin kova jätkä. Katsotaan. Tuntuu toi, että kahvia aerosoli. Epäreilu. Mä opan sitten tämän. Ah, se ei oo kai lukossa. Ah, fuck. Ei löydy alkoholia. No niin, tästä aukee vielä yksi. No kirves ja pautsi. Ja mulla on inventori kulma. Mulla tuli taas tuo, että toi vittu aukesi ihan hirveän diileillä. Ai. Ja niinku teit sen motionin sun käsillä, että sä avasit sen, mut sit se oli vieläkin kiinni, sit kesti hetkeä. Ja tossa olisi vielä yksi. 9. No, jos sä veivat sitä, niin minä koitan aukasta tätä. Ok. If you catch my drift. No, mä oon huomannut, kun tuota, joo. Siinä meni ensimmäinen lockpick. Ja ei ois tarvinnut vääntää mihkään, niin taas auvennut vaan. Sitäkin käy kyllä. Noin. Tympiä vaan, kun mulle nyt tulee näitä aseita, kun mä en taaskaan voi kantaa mitään. Toolbox ja Merciless Longsword. Mä tarvitsen tuon Merciless Longswordin jättää. Se on niin paska damage, vittu 500. Katsotaan, mitä aseita mä ostaa taas puotella täältä. No mä lähden kiinteä jotain objektiivä, että... No ootas, mä puotan noita vitun potioneita, kun nekin vie tilaa tätä mitään inventorista. Vittu, tuoko minä niin? Olisiko vielä jotain? Heitänpä noin heittoa tähän hetki vittuun, en minä niitäkään tarvitse. Mä oon tässä pelissä käyttänyt oikeastaan niitä yhtään vielä. Tänne putkeen, sä menit? Joo. Joo. Täällä on spittereitä sitten, että varo noita alasmerkit. Spitter! Kaukaa. Spitter speed. Noin, se niistä spittereistä. Ei on se vielä yksi. Ei oo enää. Okay, how to get from here to up there. I gotta find a ledge or something. Toi Grainin dialogi oli kyllä aivan niinku tarvittua tuohon. Todella tärkeä. Muuten ois ollu ihan kujalla. Minun pitää nyt tässä vaiheessa muistuttaa, että tuonne objektiivin pitää päästä ja sinne voi vaikka kiivetä tai kävellä tai juosta. Housut. En tiedä mikä vittu tota vaivas, mutta potkee sen. Sillä oli joku skitsa meiksi. No oli. Tule nyt mua kohti, vitu runner. Se kuitenkin osui minulle, perkele noin runner. Täälläkin nää skitsoilla. Täällä on arkku. Lady ja kahvia. Tää asuu se elokuva nimi, suomalaisen elokuva, Lady ja kahvia. Nainen, Lady. Niin. Mä sanoin Blade niinku B-llä kuitenkin. Aa. Ja jos Blade on sinne se on joku emo-elokuva, missä kuitenkin päähahmo käyttäytyy suht kypsästi. Juo kahviakin. Eikö se löytää kahvin elämäänsä ja sit se alkaa puuttua sen emo-elämätyyliin. Se on niin etkö äijä, että sen lempinimi koulussa on Blade. Ja sit, siellä, sit sen jengiläisten nimi on Spike ja jotain tollasia. Jengiläistä. Ei emolla mitään jengejä. Nyt löytyy duct tapeja. Kahvia! On South Parkissa. Ai niin, no siinähän ne on ne emot siinä jossain jaksossa. Semmosia tosi melankolisia. Aina hengaa jengissä siellä koulun takana tyyli. Niin. Yks niistä joku vitun vauva ja se vetää jotain röökiä tyyli. Joo. Jodi! Ah, mä muistakin tän tehtävän. Tää on tosi lopussa ne. Eli tän jälkeen pitäis varmaan tulla sit se yksi tehtävä vielä. Joo, pitäis kyllä. Just nimenomaan tän jälkeen. This must be the place! Night survived. Okei, okay, unnoticed. Mä huomasin. Mä en tiedä, työ oli. En mäkään. Joku kattoo, niin tää näyttää kyllä vielä aika hyvältä. Ja voihan vittu sen takia, kun minä puhun tälleen tosi nopeata. Savvy, you there? Vitu, Grainille tuli toi. No vähän vittu sentään hetki nyt. Oh, good.
Now listen. You'll need the key card to the substation. Mitä sä sinne alas hyppäsit vaan? Okay, no siinä on roskasäkkejä. Ai kato perkele, niitä olikin. Kato vaan, että pitääkö tässä veteen. Se on hyvä, kun, se on hyvä, kun omasta perspektiivistä, kun noihin hyppään, niin tuo kreinihän menee tuolla niinku selälleen. Joo. Mut sitten kun mä katsoin äsken, kun sä hyppäsit siihen, niin mun perspektiivissä näytti siltä, kun sä olis mennyt polville siihen. Eikö se vähän sattus kuitenkin? Ei pian käveltäis enää sen jälkeen. Hyvä muuten tässä vaiheessa mainita, että vittu, tuolla on easya mulla vielä loppinkin. Joskus. On niitä mullakin mennyt easylla vaikka kuinka paljon. Zombie statue. Paljon kyllä pitää loppuikka. Onko tänne joku pääsyä mitenkään? Sun zombie status, eli niinku kuinka paljon zombit arvostaa sun. Niin, tai sitten jos sulla roolipelissä, jossa on Final Fantasyssä, sulla on se zombie status. Eli sua ei voi hiilata. Niin, no joo. Kuvitteleko mä vaan, oliko tää keltainen boksi vähän isompi kuin mitä ne muut keltaiset boksit tässä pelissä on? En tiedä. Mä en kiinnittänyt siihen niin huomiota. Kato kohta, mä haluan sunkin mielipiteen. Yeah, okei. Okay. Tai sit mä vaan kuvittelen vielä. Mä tarvitsen vaan kuvitella. Siellä olihan siellä. Sikkelö ja kahvi. Ja täälläkin on vittu arkku vielä. Eli ei katsota vielä sitä keltaista boksia. Kyllä Crane avaa kaikki nuo apteekkikabinetit tolleen lyömänä, niin... Joo, tota muuten itse aika hauskaa. Meillä on koulussa ihan ton näköisiä vitun apteekkikabinetteja, niin tota... Tää on nyt ensiapukabinetteja, niin... Se on hauska, kun mä näin niitä, niin mulla tuli heti ensimmäisenä vittu refleksillä se, että pitäis varmaan luuttattu. Ai. Ei siis semmonen, I'm a gamer, vaan koska niinku pelannut tätä vittu Dying Lightia niin paljon, niin jostain syystä visuaalisesti se toi puoleensa, veti puoleensa. Sitten kun mulla ei yhtä semmoista kauhean heikkoa asetta, niin ehkä mä en luuttaa mikä tuossa on. Mut niin, nyt se keltainen boksi, tämä tässä vai? Ei, kyllä tuo mun mielestä on ihan saman kokoinen. Okei. Okay. Onko? Nyt mä aloin itekin vähän miettiä. Mä toin sut mukana, niin tuohon vitun typerän ajatustilaan. No tääkin näyttää paljon isommalta tää, mikä tässä vieressä nyt on sama, tai siellä saman kokoinen kuin tuo äskenä, mutta onko se isompi kuin ne muut vai ei, niin... Olisiko se vähän kuitenkin? Töm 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 kuuluu vaan. Vittu kun on hauskaa juosta sisätiloissa, koska siellä on niin vitusti tilaa juosta. Sisätiloissa ei saa juosta eikä ajaa pyörällä. Terveisin professor Oak. Joo, ei oo kyllä Oakin opit mennyt nulle yläkerran penskalle niinku perille. Mikäli kun ne nyt tietää, että kuka se on. Pitäis kyllä tietää. Oho, juoksin just sen alle. Sä niinku juoksit sitten päin ja sitten et saa se plänkkäysasento sen eteen skaatusta. Se on hyvä, että mä nauran sun kurjuudelta. Ei, mut toi oli hieno hidastus, mikä mulle tuli. Mä olen zombilta pää irti. Ja sit siinä hidastuksen aikana se lääpäs mua ja mä otin lämää. Se niinku molemmat osuttiin toisiimme. Ja niinku tuo zombi on sanonut barrier. Ketellä taika liikettä nyt. Barrier! Niin kohti spelliä välttä. Joskin hyvä plot twisti tässä pelissä, saatana jotain velhojen zombeja alkaa tulla. Eikö toi ole sit tässä hyvä konsepti, kun on speden spelli? Joku vitu velho koulu spedeillä. Nyt nimittäin opetetaan tekemään ihmisistä sammakoita. No on se spede kyllä vähän velhon näköinen, jos nyt rehellisiä ollaan. Niin musta tuntuu, että menis hyvin läpi. Varo räjähtäjä tulee sieltä. Tak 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 nii. Mä tää olis spitteri, mä en huomannut. Tykkö se posaat? Ja heti luuttama. $493. Kyllä nyt eletään leveästi. Että tässä olisi kyllä ihan kiva summa saanoa niinku tyhjästä. Ja täällä on ovi, joka ei aukee. Search the container for the access. Kato, ottaa.
Tän takia näyttää niin dorkalta toi tuo animaatio, kun se koittaa aukaista tota saatana ovea, mitä se ei saa auki. Veikka, että mä menin jo ohi sitä access cardista. Voi vittu. Sunnuntais pitää ottaa nyt kaikki irti tässä lopusta. Ensi viikko hirveet vitun kaaosta. Mä sain yhdessä tehtävässä lisäaikaa sen takia, koska opettaja on niin mukava. Ei niinku mitään penaltia, mutta sain lisäaikaa. Mä en oo hyödyntänyt sitä vittu yhtään mitenkään. Ja sitten keskiviikkona pitäisi herää ihan tajuttoman aikaisen ja lähteä matkaan Helsinkiin, kun mennään Herttoniemessä käymään pelitohtorin kanssa. Vittu loppuviikosta on jotain ihme saatana ylimääräistä paskaa. Pelitohtorin kanssa? Joo. Mitä saa siellä? Mä en oo ihan varma, saanko mä niinku sanoa siitä hommasta ääneen, mutta tota, mä otan siellä selvää, niin sit mä voin kertoa myöhemmin siitä uskomattoman kiinnostavasta asiasta, mitä mä tullaan sinne tekemään. Siellä saa kuulemma kuvia ottaa, niin mä uskon, että siitä saa varmaan sit kertoa ainakin jälkeenpäin. Joo. Tuuttaako se vielä täällä? No mä tarvittiin sitä vitun korttia. Eikö sitä access cardia pitää tosiaan, juu. Ei se ainakaan näy tässä kerroksessa, se on varmaan tuolla alempana. Mikäli kun sinne nyt jotenkin pääsis. Ai niin joo, siellä on tosiaan ala... Ai vittu, kun ne on välähtelyt. Siellä on allalla vaan ovi, mutta... Mä en kyllä tiedä, että pääseekö ne jotain toista. Eikö täällä on vittu kans? Joo, okei. Okay. Katotaas. Great. Nothing. No ei vissi ollut mitään. Sä mä sanoin, great, nothing. Joo, no kun en mä se ehtinyt kun juosta vaan alueen läpi, niin... Mistä vitussa sinne pääsitkään? Täältä takapuolelta. Täällä oli avona ne ovi kans. Täällä käy kyllä paljon ovi. Löysin yhden pullon alkoholia. Power cables. No, mä menen tuonne toiseen sitten. Oliko sillä semmonen? Alkoholia. Ruumis. Conducting liquid blade. Jota musiikki. No ei se ollut siellä, elikkä... Ollaan 20 metrin päähän sitten. Joo. Peded Let's-pelit. Mut mä oletan, että toi mistä sä äsken mainit, että pelitohtorin kanssa Herttoniminen liittyy varmaan RP:hen jotenkin. Juu. Joo. Periaatteessa joo, periaatteessa joo. Ei ollut niinku periaatteessa eitä. Niin, että periaatteessa ei mitään muuta kuin, että joo. Ja taas mä hyppäsin sun pään päältä jostain syystä. Oudosteena tulkittaja ton sun hahmon platformissa. Tää olen tämmönen koopa vain. Olen pieni, kova ja kullea. Porraudu siihen. Täällä on kaksi demolisseria. Lasten kanssa viihdyn aina. Lapset muua. Pakastaa! Toivottavasti vain terveellisessä määrin. Missä on spitteri? No vittu! En tiedä, mä menin tänne yhden asunnon sisällä, niin tännekin lentää vittu niitä sen mälleen. Ja nyt täällä... Räjähti näköjään tynnyrit, sä taisit pamauttas. Eh. Taas on demolisher. Tai demolisher. Hyvä, kun se liekki vaan ottaa oveen läpi. Joo, se meni itse sitä päin. Jos mä saisin toisen niistä houkuteltua tuon toisen tynnyrin luo, niin mä voin kyllä sen räjättää. Mä tuon tulevan vaan sun peräs. Joo, se on. Au. Älä kuole. Ei, mä lähdin juoksen pakkoon, kun mä alkoi pelottaa. Onko se toinen demolisseri huomannut jo? No en mä kyllä ainakaan itse tehnyt sille mitään, eli en usko. Täällä on vaan helvetti zombeja, niin mä alkoin lahtaa niitä nyt. Tää on kummatkin tuon samassa paikassa. Lapset muua. Lakastkaa. Niitä pitää antaa tulla tänne sitten. Noin, nyt ne alkaa tulla. Okei, teki käyttää tuliaseita. Mene kauemmas siitä tynnyristä. Joo. Anna niitä tulla sua kohti. Mä ajotan hyvin tä... No vittu! Mä en itse niitä tähän mitään, sitten räjähin vaan perkele ite ja meni helppi. Joo. Ite. Aina saa vaan puhut itestäs. Oh shit! No täällä on vielä yksi tynnyri täällä toisella laajalla. Nyt kun ne saas houkuteltua tänne vielä. Itse asiassa nyt kun mä mietin, niin tossa oli hauska tuhla vitsi, mitä en edes ymmärtänyt tekeväni, mutta... Ite on niinku japaniksi, että nyt sattuu. Niin ja ite. Niinku ite tuke. Niin.
No sitä ei kyllä tarvitse, jos tynnyri räjähtää oman naamaissa. Oh. Ihan vaan ensiapu. Voi sitä niittenkin mielipiettä kyseellä. Paitsi jos sä oot robotti, niin... Kuoli. Voi täällä vielä yksi tynnyri, älä vielä räjätä. En. Oi, mä menin Steam Overlay, vittu! Ja sä kolit installe. Vittuunkin. Vituttaa kun noin käy. Aina välillä vituttaa. No sekin kuole. Taata. Sitten tutkimaan taas vähän kontteja. Kontti Kossisen seikkailu. Näihin pääsee nämä suurimmassa osassa niinku tuolta katosta. Joo. Tää on nyt toinen mitä mä itse tutkin täällä. Lady. Nyt nää vois jopa luuttaakin ihan kunnolla, niin kun vaikka löytäisikin sen kortin. Mä osaatkin käydä täällä jo. Sitä toissa kävi. Joo, täällä oli kaikki auki. No, kuten sanoin, kuitenkin luutta. Joo, täältäkin ei löytynyt mitään, taas sitä mä en vaan huomannut, mutta voithan saa käydä tutkimaan vielä uudestaan. Täällä on vittu ihan ruumissa, kun näyttää ihan Crainiltä, saatana. Joo, siis niitä on tullut aikaisemmin mullakin vastaan, itekin katsonut, onko tossa niinku kuollut versio minusta itsestä. Pitäisikö tämä ottaa jonkinlaisena symbolisena asiana? Pelottavaa. Pelottavaa. Vaikka täältä löytyy se korttikin. Olenko vielä pistänyt silmään. Tinkään! If he can, then so can you. Sitten on tämmönen... Nyt mulla soi täällä taustalla tämmönen helvetin musiikki, että kuulostaa niinku kuin ampiasti hyökkäys olisi tulossa. Musta ihme, että turmeessa on. Mulla kans. Ampiasten hyökkäys nyt elokuvateatterissa. Pääosassa muun muassa Steven Seagal. Se elokuva on vaan semmoinen, missä Steven Seagal oli vaan päivittäytty kotonaan tekee jotain ampiainen tulee sisään, se on silleen perkele. Sit se just saa sitä tapahtua. Se outo komedia. Se menee piiloon tunniksi ja sit se Steven Seagal vaan tekee sillä välillä ihan mitä tahansa, mikä ei liity siihen ampiaan. Siis se jossain vaiheessa tulee tästä takaisin silleen, voi vittu, sama ampiainen. Ja sama torvi. Hemmetin omituinen komedia, että se keskittyy vaan siihen yhteen tilaan ja huoneeseen suunnilleen. Joo. Vittu, miten mä nyt löydän sitä hemmetin korttia? Tai me ei löydä. Mä missasin täältä jotain. Mä löysin. Yes, se oli se, se vitun meidän ruumiin luo. Joku mäkin kävelin sen ohi vai? Yritin kyllä katsoa, että onks siellä jotain, mutta en nähä. Eikä tää survivorsenssi jotain silleen niinku renkillä ihan hirveen. Ai niin. Itekin aina unohtaa se. No. Sitkö me palataan? Mennään palaamaan. Nyt vois vaihtaa itellekin huukin taas käyttöön, ettei vahingossa alattais heittelemaan molotovia maahan. Jos kuvaa aika pimeitä. Niin paskoja salamoita. Vois vaikka aseenkin vaihtaa. Ja muuten hyvä, meillähän tuli Night Survive vasta ihan vähän aikaa sitten, mutta nythän alkaa tulla yö taas hiljalleen uudesta. No musta tuntuu, että on vieläkin niinku sitä aamua suunnilleen, mitä me tuntiin. Ei, kyllä tää pitäisi olla paljon niinku... Tää ei missään välissä mennyt oikein hirveen kirkkaaksi tää paikka, vaikka olisi pitänyt ja ihan takuun varmasti. Musta tuntuu, että tää peli vaan valehtelee, että kyllä se yö olisi käynnissä. Ehkä se on jotenkin ohjelmoitu silleen, että jos meillä on nyt tää tehtävä kesken, niin se ei anna sitä yömoodia päälle, koska tota... $6 yhdestä amputua ampulaan, se ei muuta. Aa, sulla se vittu räjähtävä. Siinä on toinenkin. Ihmettelinkin, että taas on reaktio tässä. No siinä on se toinen ja... Vittu, kun huomaa ne myöhään, niin on silleen, että onneksi löi ohi. Vittu, nyt tuli kyllä kova musiikki. No vähän tämmönen uhmakas. Taas tämmönen räjähtävä. Ja kun mä sanon uhmakas, niin meinaa semmoista uhmaikäistä, joka on silleen, että ei! Fucking spitters. Mä katon tätä yllätä, kun saa. Apua ollut, tai siis haastetta. Spedens, Sleds Play. Sleds Play. Sleds Play. Toi kuunnita poittensa. Löi meikäläistä ohi tohon vitu tynnyriin ja sit oi sattuu. Joo, sit se sai kohtauksen vielä.
Oli sillä, miten tässä voi näin käydä? Miksi aina minä? Musta tuntuu, että silloin kun mä pelasin tätä PS4, mä olin tässä kohtaa jumissa, josta se syy kauan aikaa. Vähän kohti jäädäänkö taas? Onko se tää vitun substationi, niin tää vitun torni taas? Ai, menin tuohon tulee. Joo, musta tuntuu, että mä olin just tässä juismin. Jee, löysin muovia. Ei voi käyttää huukkia tohon perkele. No, kyllä oota. Toi pitää kiivetä kyllä ja mä en tittu yhtään muista, miten se tehtiin. No, tähänkö me sitä jumitetaan? Vittu. Pitää saada niin perkeleen typerästi tuosta kiinni. Ei meinaa saada. Ja käyttää sitä vitu kissakiipeilyä, mä ainakin epäilen, että pitäis. Hyvä, jos sulla sitä on vielä tässä kohtaa pelejä, niin you're fucked. Kyllä on pakko olla tässä vaiheessa. Voi muna! Oliko tässä joku toinen tapa, kun mä en vittu yhtään muista? No ei toi huukilla mene mullakaan mennä, ettei tätä kontin päältä sitten jotenkin pitäis joku miraculous hyppy tehdä. Joo. Ridinkyläs hyppy. No ei kyllä okei. Tai sitten tässä on yksinkertainen ratkaisu, että hissi pitää kutsua alas, niin sillä pääsee ylös. Toivottavasti ei. Tästä mä kuvittelen, että tästä niin pitäisi päästä jotenkin nuille pienille palkeille, että pystyisi kiipeä ylös, mutta ei se oikein tunnu auttava. Sitten kun tuo kissakiipeily ei nyt jostain syystä onnistu tähän seinämään, se ottaa tästä vitun välistä kiinni, mikä tässä on tää tyhjymä. Siitäkin ei pääse sitten enää ylemmäs mitenkään. No katsotaan, onks näissä konteissa vittu mitään vastausta. Tämä hökkeli täällä, tämä pieni mökki. Pieni mökki preerijällä. Ai niitä access cardin perkele, piti käyttää tää. Savvy, I'm in. En yhtään miettinyt tossa. Okay, good. Joo. Transformers! Voihan vittu on holy shit! Mitä? No joo. Mitä pitää tehdä? Tai kun mä ekaan löin itekin samalla lailla vaistomassa, että tota pitää hakata. Niin sit mä katsoin, että ai se on joku millä voi puhua, mut sit taisi, että eikö se olikin ruumis, joka rakku katoista. Niinku ajatus kävi kolme seriaa siis. Tuli sitä oven läpi liian aikaisen se tyyppi. Mulla ei tullutkaan, mutta mulla se näytti silleen suht fiksulta. Jos me molemmat hiplataan tätä vitun sähkökaappia. Mulla ei mielessä, että oliko se CSI:ssa se vitu, missä ne hakkeroitaan konetta nopeammin silleen, että molemmat käyttää yhtä näppis samaan aikaan. Ai, en muista. Tuli ebin. Nyt mä en mennä päästä pois täältä kuin ruumis. No niin. Päätti tuhlata tuohon enempää aikaa. Tuutti. Yeah. Just get to the top. No sweat. Niin on no, nyt tää haluaa, että me ihan samalla tavalla kiivetään vittuun. Voi perkele. Ah, fuck, se otti mua. Edes periaatteessa mitään oikein ratkaista. Aja, mitä helvettiä? En tiiä. Ja sit lensi otin damaakin ihan vitusta. Mitä tapahtuu? Vittu mun FPS laskee. Mulla vaan tärisee maailma, että kaatuuks tuo vitun torni. Hook up the amplifier before the bombing. Hissikuilu tästä tulla ihan vitun luja alas. Hissikuiluksen hissi. Hissikuilu. No ainakin se on allalla joo. Okei, no siit, no niin joo. Yrittää ottaa vähän tein kiipeille. Sitten jää heti jumi. Eikö mä pitää kivetä tätä hihnaa pitkin? Ja siitä hiinasta ottaa sekä kiinni, mutta voi voi. Sitten. Din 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 din. Joo, vähän tämmöstä Excalibur.
osa. Oho, nyt tuli jopa vähän isompi loikki. Vähän pieniä. Pieni. Pieni. Jatkone, missä välissä piti... Mutta tää ei ratka suhteen mitään sittenkään. Meni tänne ihan huipulle ja täältä ei pääs minne. Hook up the amplifier oli tosiaan objekti. Mihin vittuun tässä pitää mennä sitten, kun on kivennyt nää hemmetin portaat täällä ulkona? Hyvä yrittää tässä tulla alas ilman, että kuole. Kuolin. Joo, mä en täytyy päästä oikein sinne alas asti hakea sua. Ei se osas kuolla. Ja vittu, että mennään survivor pointseen. 8000! Ei missään välissä lähtee noin paljon ennen. Eikö tää vähän overkillia, kun vittu tyyli kuesteista kanssa saa noin paljon edes takasin? Mulla lähti se 10. No hyvä, kun sä aloitat sitä kerrosta ylempää, vittu, kun mä en tiedä, miten sinne pääsee. No, kato saatana. Aika reilu. Oh, miten helvetissä sä pääsit sinne? No, kuolemalla. Ei, mutta sä olit jo aikaisemmin siellä yllällä kyllä. En ollut, mä olin tuon vitun tornin sisällä siellä ylhäällä. What? Siellä mä olin jumissa vittu. Ai. No kun mä en nyt hahmota yhtään tästä, että miten vitus mun kuuluu tonne ylös edes päästä. Voi tuota huukkiakaan voi käyttää edelleenkään. On vaikea sanoa, kun mä en oo siellä, mutta kattele ympärillesi. No, koitan koko ajan. Mä voin sanoa. Mä mietin, että jotain mistä niinku sais kiivettyäkin. Ei nämä tai vastaava. Mä nyt oikein jakso... Yltäskö toi tonne? Ei yllä. Alkaa hyppäämällä. Vähän on kyllä tämmönen artificial vaikeus, että se on tähän luotu nytten, kun... Aino haaste on se, että kun ei pääse tuota... grappling hookia käyttämään. No sehän olisi tosin baby modea vittu, jos sitä pystyis käyttää tässä. Tai yrittää nyt pitää jonkinnäköistä pridea näissä vitun kiipeilykohtauksissa. Pridea. No sä oot siellä yllällä jo vissiin. Kohta on huipulla. Ehkä mun ei tarvitse yrittää sitä itse tulla ollenkaan sillä. Älä tuu. Mä luotan ainakaan, mä en tarvi sua. Täällä on zombeja. Miten vitusta nää on päässyt sinne? Joo, ehkä ne oli töissä täällä. Töissä. Dun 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 dun. Pälää pälää pälää. Väkää väkää väkää. Vakaa vakaa ei oo ei. Tämä on kyllä varmasti ehkä vaikein torni tässä pelissä. Ihan just mä oon huipulla. Tätä ollaanko tilin korkeimpia paikkoja tässä koko pelissä? Of course, it waits till I'm all the way up here to stop raining. Ai. No niin, totta, loppusade. Noin, nyt mä oon huipulla. Tosi flagin. No jaa, mun ei pitänyt mennä näin huipulle. Ihan sama. Lapa alas sitten. Vittu, täältä näkee melkein koko pelimaailma. Täältähän näkee melkein oman kodin. Oman kopion Call of Dutysta. No nyt sä voit teleporttaa tänne. No minäpä tuun. Anyone who can hear me, please listen. My name is Kyle Crane, and I'm sending this message from inside the Huron quarantine. Huron. Colonel Tanner and the Ministry of Defense have lied to you. There are still survivors inside the walls. They plan to firebomb Huron, but if those bombs drop, you will know Tanner and the Ministry are cold-blooded murderers. Holy shit, there's someone alive in the quarantine zone? Hey, do you copy? Niillä ei ollut missään välissä vittu käynyt mies, kun tulis kattomaan. Nyt se oli vasta... Siellä on ihmisiä! Mä otin vaan yhden pienen transmissionin, niin oli silleen, aijaa, no ei mä sitten pommitellutkaan teille.
lähtivät vittuun saman tien. Niin. Olivat tosi lähellä. The hell do you want? We want to offer you a chance to get out of that horrible place. Oh yeah, and why would you do that? Jos tän aina lopettais ton kusipäämäisen puheen, niinku tävyn, niin ois vähän vakuuttavampaa. Eikä Crane tässä vaiheessa ihan vitu suuttunut muutenkin. All you need to do is to bring Dr. Zara's research with you, and we'll send a nice safe helicopter to extract it. You realize I know what was in the file. I knew you were going to exploit the virus. Crane. Oh my god. You need the cure now for spin, don't you? That's the only way you could get out of this. Try to convince everyone you were working toward a cure the whole time. Don't be ridiculous. Bring us the research. Hyvät argumentit näillä GRL. You want the research? Just fucking wait for my signal. Savvy, you there? The amplifier's installed. Brilliant, Craig. Now just zip line down. That tunnel I mentioned is near where you land. Suhteellisen pieni on kyllä tämä ziplani. Vertigo. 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 Loops. No niin, nyt me saatiin tuo launch. Mä menisin ihan osuun noihin kiviihin, kun mä putosin tuolta. Mäkin olin aika lähellä. Mut mä hidastin sen verran, että mä osun. Tää lensit nimittäin pikkasen pidemmälle kuin mie. Mikä on ihan helvetin epäreilua. Vielä kaksi tehtävää, ainakin. Ja taas piti hypätä suhteen. Mä eikä lautsa susta kuule. Sitten mä menin syömään lunchia. Mä haluu tapaa meidät jossain. Tietenkin nää on aina niin uskomattoman tyhmän näköisiä nää animaatiot, kun tää ovi kokeilee noita ovia, joita ei voi aukasta. Se laittaa kuitenkin käden aina siihen oveen eteen, eli se vähän niinku itse vastustaa sitä niinku, että tukkii sitä ovea siinä, niin onpa kumma, kun ei ovet auki. Hyi kamala! Sinä olet kamala. Miten niin kamala? Minä olen zombi, enkä minä käy joka päivä kaupassa. Vain toisinaan. Enkä minä syö joka päivä aivoja. Aina välillä käyn pelottelemassa siellä ihan eläviä ihmisiä. Power level up! Paljon sulla power level? En tiedä itseasiassa. Näkyy tossa ihan hudissakin. Siis eikö toi oo... Onko se tossa ylälaissa toi power level? Mulla se näkyy... on se kirve ja matseten. Eikö niin joo? Niin joo, mä ajattelin, että siinä näkyy jostain sitä sun leveli toisella puolella ja mun toisella. Okei, okay, agility on 18 ja power on 23. Okei. Okay. Mulla on agility 22, power 24. Joo. Näkee kyllä, että mitä mä teen enemmän kuin... mitä en. Hyvin muotoitettu lause. Ja mä oon käytellä vähän näitä molotoveja, kun ei mun niillä äkkiä oikein enää käytetty. Mä löydän tän jävän nyt lähtiäiseksi näitä arjesta, niin sä teleporttit tänne sitten. Niin, no vaan voin tulla takaskin päin. Mä lähdin jostain sitä eteen. Noin. No okei. Okay. On mä vissiin vähän turhan kaukana. You're walking down, and you are Mr. Crane. You're quite a capable man. Minä olen hyvin kohtelias. Olen pitänyt hampaistani hyvää huolta. Siksi käänkin optikolla joka päivä. Vaat sitä optikolla kyllä mitään tekemistä hammashoidon kautta, whatever. Kun minä näen paremmin, huomaan myös hampaissani kaikki pienet plakkipikkaleet, plöppötsäkkätikkaleet, joten minä pidän hampaistani siksi hyvää huolta. The government knew I'd been bitten. They said I would have to be stored in some sort of secret quarantine place. En tiedä, jos tästä tämä äijä näyttää siltä, että mä luottaisin hänen sanaan, vaikka ehkä pitäisi. Tuolla äijällä on kyllä kummallinen suu, kummallinen hymy. Se näyttää niinku tällaiset, mikä mä nyt kertoo chatteen. Try not to break it. Ai. No se ehkä vähän. Eikö se vähän? Sillä on kato jo tommonen hemmeti, mikä tuo on tuo, mikä on niinku tuossa huulen yläpuolella tää pikkuspotti. Siellä on joku nimitys kanssa. Sillä on jotenkin se niin iso, että se näyttää niinku sillä on semmonen animu-ilme. Tähän meidän vanhat kaverit, tai no toinen niistä ainakin. Ei tos on toinen tietokoneella. On on, toinen, ne ei vaan kumpikaan puhu mitään. Ei no virkeä. Plus tuolla toisella no signal. On toinen blue screen, no toisessa kirjoittaa koodia vitusti. Mm. Ei se mitään selvää mitä kieltä, mutta... Jotain HTML. Niin. En tiedä, että tarkoititko niinku mitään puhekieltä vai mitään tietokoneen koodikieltä. Meinasin joo, just kieltä tietokonekieltä. Mistä tuo 10 000 tuli? Jee, mä menin tän veneen päällä tänne. Whee! Brilliant! That
Preparing for test maneuvers. Last tank's open. Submerging to 2 meters. Ahead 1/3. Hei hei. Ai tuoko oli tuo kuesti? Tuunko mä pois tältä veneen päältä? Oho, sehän vittu räjähti. Okei. Pamahti, mä vielä olin sitä päällä, ei mulla mitään käynyt kyllä, mutta... Oli vaan artificial explosion. You are insane! Mine? You are insane! Yes, of course. Fatin, Tolga, I want ideas. Human cannonball! Too dangerous. Okei, elikkä tuon viimeisen saasta, kun kehittyy 24 leveliseksi. Jetpack? Jetpack! Yes, yes, yes! I want a jetpack! Build me a jetpack! Tuona oikeutta. Ja mitä nää tekee? Toinen seisoo edelleen paikalla ja toinen dataa. Tuo oli kehittävä keskustelu kyllä. No, minkä merkkinen kone tuolla on? En tiedä. Potkenut logon, niin ei sit saa selvää. Oliko tuo nyt tuolla minä viimeinen sidequesti? Hetkä, mitä helvetti. Okei, okay. No mennään sitten eteenpäin taas. Joo, kylläpä tää peli on varmaan mainittu, jos jotain tulee. Toivottavasti. Toivottavasti tässä on nyt käynyt vaan sellaista bugia sitten, että se ei niinku rekisteröi yhtä questia ja sitten Oliko tässä mitään semmoista hyvää ja huonoa loppua, että vois mahdollista saada, jos ei... Ei, tässä on vaan yksi loppu, tietääkseni tässä vaan. Joo. Tuo on paska. Tässä tulee varmaan ihan niinku... hetkenä minä hyvänsä saattaa nyt heittää se homma, että heittää meidät koopista pois ja sanoo, että loppupeli pitää vetää yksi. Ai tässä on semmonenkin vai? Joo. Onko se kuin pitkä se loppupeli sitten? Joo, yksi questi se varmaan niinku tyyli on. Viimeinen, okay. Eeppinen vika-questi. Kestääkö se niinku kuinka pitkä? En tiedä. Mä vedän sen kuitenkin varmaan samaan aikaan kuin sä, että mä oon täällä TeamSpeaks. Niin, no jos se tässä nyt tapahtuu, niin... Jep. Katsotaan. Ei ollut taaskaan huukkia ekvipattuna, niin enpä se osannut käyttää sitä sitten. Budista päätellen tää peli kärsii samasta ongelmasta, mistä kaikki RPG:t. Pelistä tulee vitu helppo, mitä lähemmäs loppua pääsee. Aika lailla joo. No joo. En mä tiedä, onko tää nyt mitenkään kahden vaikea ollut oikein missään kohtaa. Ehkä siinä alussa vaan. Aika jännä, että sen pystyy päättelemään hudista. Ne varmaan päättelee, että sulla on ihan vitusti medkittä, ihan vitusti noita metallpartseja ja niin edespäin. Kyllä niitä voisi enemmänkin olla pienellä miehellä. Mutta ei ole! Kun mä annan sulle 30 medkittiä muun muassa äsken. Metallpartseja mulla kyllä on se 99. Tää on niitä varmaan enemmänkin, tää ei vaan näytä niitä kaikkia. Piti mennä kummallista kautta, että nyt pääs. Mä nyt pilkäsen taas sitä sidequestin listaa, että mitäköhän täältä puuttuuks meiltä oikeesti mitään enää. Katsotaan mitä tätä arkusta löytyy sillä välin. Mut sä muuten missä välissä huomannut, että toi yksi niistä se... Hullun naisen kuesteista, niin sen nimihän oli tosiaan Bring me the brain of the Usain Walker. Ai, en huomannut. En niitä huomannutkaan. Hauska. Kupaisaa. Joo, pystyn päättelemään 61 molotovia, 87 medkittiä, metapartseja 99. Tosiaan mulla kyllä ihan noin montaa molotovia tainnut olla, katsotaas. No joku 39, mitä sä kuseetat siellä? Ehkä enemmän toi cashin määrä, kun mulla on 300 000, 13 tonnia, 982 dollaria. Niin sekin voi tietenkin antaa jotain jo vähän niinku ulospäin ilmi. Loppujen lopuksi tässä aika vähän rahaa tarvitsee, mutta mieluummin mä nyt tämmöstä peliä pelaan kuin sitä Dead Islandia, että se meinas olla vähän turhan
ärsyttävän vaikea silleen niinku, ei silleen haasteena niinkään, mutta se, että kun se oli vaan luotunne vitusti niitä tilanteita, että sun kimppuu käy 10 vihollista. Se ei ole haaskaa. Tässä se sen on jotenkin niinku manageable semmonenkin tilanne. Mutta toisaalta tää pelikin on aivan lopussa, niin sekin vielä. Lähdenkö jo uimaan tänne? Meiltä puuttuu yksi semmoinen kuesti, joka nimi on Tunnel Vision. Okei. Ja nyt on sit meidän viimeinen vissi. Perkele. En tiedä, oliko tää nyt hyvä idea lähteä uimaan tänne tosiaan. Mä en tiedä. Ah, se on just nimenomaan se vittu talo, mistä tulee sitä punaista savua, saatana. Mistä se yksi ajan puhuu meille miljoona kertaa, mutta me ei ole ikinä löydetty sitä, kun ei siinä tuu objektiveja tai mitään kuestia. Ah. No tehdään tämä vitun exit to old town ja sitten mennään tekemään tuo. Meidän pitää taas mennä sinne vanhalle alueelle. Voi voi. Sittenpähän on ainakin kaikki tehty perkele. Lockpicking meeting. Tuo on nyt ihan tosissaan sitten viimeinen sidequest. Mä katson kokonaista vittuun listaa, niin ei voi olla enää mitään ton jälkeen jäljellä. No minä luotan sinne. Ja mikä vittu toi oli? Oliko siinä joku vaan? Ei kun sulta lähti hieno ääni mikistä äsken. No ei se varmaan mun mikistä ollut, kun en mä mitään tehnyt. Oh shit! Minä mä putosin? Putosin mapin läpi! Näköjään. Oh fuck, mä näen täältä kaikki niinku seinät ja vittu. Ei jumalauta, leijuvi puita. Pääsit sä spawnaa mun luo? Pääsen, mutta mä haluan olla tää hetkellä. Älä kuole. Yritän olla. No, tää tapahtui nyt täällä sitten, eikä siellä vitun yhdessä paikassa. Ja se tapahtui sen takia, että sä hyppäsit semmosen arkun päälle, mitä mä aukasin just ja semmonen pieni. Niin sä siitä jotenkin kimposit. Mä näin nimittäin vilaukselta sut just, kun mä oltiin aukasemassa semmoista pientä keltaista arkkua taas. Tai perkele, pääsin tänne, saatana. Ah. Pääsin seinän läpi tästä uudesta. Jumalauta, olipa kummallista. Mä tosiaan en mä tiedä kummallista. Tuollaista voi odottaa näiltä peleiltä. Toi kyllä vähän niinku äkkiä. Joo, siis main questia tosiaan tehdään, että ja tää peli on aivan lopuillaan, että jos ei tosiaan spoilantoa halua, niin kannattaa ehdottomasti lopettaa kyllä kattominen tässä kohtaa. Kun mä sanon sen verran, että jos sä et hirveen tarinan riippuvainen niin kuitenkaan on, niin mä sanon, että tässä on ihan vitun paska loppu tässä pelissä, että sä et oikein menetä mitään, sä tän näet. No niin, toikin on vähän spoileria, toi sen pulle aika reilua. No, en mennä tiedä, onko se niin spoileria, että sä oot loppuun vitun paska. Niin, no se on mielipide kyllä, mutta... Niin. Mä tykkään ihmisistä, jotka niinku yrittää alkaa skitiseen siitä, että niinku mielipide olisi ollut spoileri. Se on paska, niin se on paska. Jos sä olisit vaan itse sen vetänyt tietämättä, että se on paska, niin se olisi ollut vielä huonompi, koska sä olisit vaan odottanut, että vaan tulee oli eeppinen loppu, ja niin, se olikin noin vitun paska. Se vaan alkaa ärsyttää. Nyt sä tiedät, niin nauti kaikesta muusta pelistä. Nää sidequestitkin, niin jotkut näistä sidequestista on niinku tarinaltaan vitusti parempia kuin tuo saatana mainquesti, niin... Niin, ne kestää sen 5 minuuttia. Niin. Sä verran koko pelin läpi ja sit tulee vaan pelkkää paska. Reagoiva vähän turhan myöhään tuohon viestiä, että toivottavasti tässä nyt ei mitään kauhean crucialia olla puhuttu nyt tästä pelistä. Toivottavasti ei. Siinä aikana kun Anthrax on ollut. Niin, Anthrax oli siellä. Mä oon kattonut nimeä ollenkaan. Tää on tuttu nimi. DRMP-striimistä ainakin joskus. Joo, se aina välillä käy tässä mulla kannassa. Nyt mulla tuli viivellä toi, että arkku aukeaa. Joo. Ja nyt me painotaan helvettiin, eli taas sinne vanhalle alueelle. Toisin sanoen, missä suunta? Ai, saman tien vanhalle alueelle. Joo. No mä vähän aika sitten jo vähän sitä provosinkin. Niin, mutta sille me mennään nyt saman tien etsiä sitä punaista savua. No kun se punainen savu on siellä vanhalla alueella. Joo, mutta niinku että ei mennä nyt tätä pääjuonta kuitenkaan eteenpäin, vaikka mä alkuun suuntaan. Ei. All right. Voidaan nyt vetää tuo nopeasti ja sitten se on siinä. Kaikki saikuista. Joo. Rescue prisoners. Oh, hei, se voisin tehdä kyllä. Mikä vituu voodoo? Aiko niitä on tää, missä on tää huumeherra? Eksyy vaan tänne sen kämppään nyt. No otanko mä sen aikaa, että sä löydät sen tien sinne vanhaan kaupunkiin, josta spawnaan taas sulla. Joo, mä pelastan Ricen tyypeltä yhden tyypin täällä. Tyypeltä pelastat tyypin? Niin. Se on hyvä se A-tyypi, se ihanaa leijonat ihanaa. Paitsi, että ei ole. Kone, missä vitun suunnassa se taas oli, saatana?
Tässä on tullut remordingit tuo jäpä. Voisikin mä melkein kuseella tässä kohtaa, alkaa vähän sellainen olo olla. En niin. Ennen vain ensin hieman piiloon. Mietin vaan, että ei kyllä safe house tai safe area ollenkaan, niin jos tänne joku nyt saatana tulee, ja tännehän tulee, niin on vähän ikävä tilanne kyllä. Tietenkin. Niin minäkin. Water lukee tuolla. Minäkin otan 2 litraa. Vettä. Noin paljon vettä. Sinä olet kamala. Minä olen terveellinen. Miten niin? No nyt mä oon safe zoneilla. Eli nyt mä vaan nopeasti käyn sen veskissä ja tuun kohta takas. Joo. Mistä Miki vai teiltä muuten? Nimenomaan tuossa suunnassa, vittu kun mä oon taas kadonnut tää pihan tätä aluetta. En mä kyllä tiedä kuuluuko mä striimiin. Jättekö kaivi mut sen tähän? Mä oon tullut lisää raissina ja jätän yhden survivorilla, jonka mä just pelastin. Mä en häirinyt kyllä sitä yhtä. Hirveä plot hole kyllä. No vihdoinkin mä löysin sen. Voinu olla näin vaikeeta. Jaa, nyt on mikki äänet myös lähetyksessä. Olit sä tossa... Mä löysin jo tänne, et sä voit nyt teleporttaa. Joo. Taas noi äänet. Kuulosti niinku mun ukkos pudonnut ja niinku liiskaannut jo johonkin. Come here. Just sanoo samaa itekin. Mie. Myös noin cloak potionit kaikki mitä mulla on. En mä usko, että mä niitä tarvitsen mihinkään. Ei sillä kyllä, ei sillä, että niistä kauheasti saa, mutta lähteepä inventoritilaa. Tai saan pikemminkin inventoritilaa. Tuon. Kilinkolin McRae. Underwater Al-Qaeda, kun nyt on taas suotavilla, niin vois vaikka sitäkin vähän myyä tolle äijälle.
Että minä juoksen helvettiin, duudaa, duudaa. Elämä hymyilee taas. Olisi hyvä, kun tämä äijä sanoisi aina sen esineen nimen, minkä se poimii, niin tämä olisi niin koko ajan jotain pölisemässä tämä vitun crane. Hirveästi luuttaa, että tämä vitun kuolleet zombeista tulee eri määrä rahaa koko ajan, niin luettelee numeroita silleen kauheat vuotta. $178. Ei osaa sanoa silleen niin kuin 178, vaan sanoa vaan niin kuin numerot putkeen. $80. $4268. $4,000 tulisi ottaa. Ennakko äänitetty. Niin, niin. Sitten vielä jotenkin semmoista tosi paskalla tyylillä silleen niinku nykiä niinku, että I found a machete. I found a $1, $2, $3. Täällä ollaan. We keep pumping red smoke. Ai nyt on taas tää äijä. Red's all I had left. Anyway, you hear, so it did the job. Give this envelope to Aziz at the bazaar. Tell him it's... No, melkein oikeesti ihan vituu kauan, niinku loppupelissä. Onhan se löyvää meille kirjaa. Okay. Eli minkäs me toiviin jää? Vittu, kun mä en ehtinyt kuulla oikein, mitä se sano. Eikä tässä ole vieläkään niinku questin nimi. Lina, this is Crane, you there? Crane, it's a man. Lina's tied up, can I help you? Someone just gave me a grocery list with red phosphorus, lye, iodine, muriatic acid, diethyl ether and phenyl nitrate. Epä hävä tää kunnon pompikko se. Rise's crews have been using it to stay up for days at a time. Volatiles are more reasonable than someone tanked up on that stuff. Maybe I should put this guy out of business. Actually, we're pretty desperate for phenyl nitrate. It's a lab grade disinfectant and we completely... Mäkin vähän tää pompikkaa kutsukin. Well, you want me to pick up his shopping list? Definitely. Find me at the tower. I've got an idea that should throw a monkey wrench into the operation. Mikä me vaan hypitän näitten kattoja ja autojen päältä? Joo. Otettiin vaan toi chatti loppuun. Toi agilityö. No joo. On totta. Find Aziz. Aziz the Combat Fighter, perkele. Mietin vaan, että haluatko sitten, että me mennään sinne kakkoskaupunkiin vai... Onko täällä ykkösalueella joku basaari? Ei, täällä on varmasti täällä. Mä en jotenkin muista, että täällä olisi mitään basaaria ollut, mutta toisaalta... Nyt mennään vaan kauppapaikkaan, niin... Ei, se onko siellä lähellä, tää basaari? It can be anywhere. Se on tämä. Aha, okei. Okay. Safe house. Missä on Aziz? Mä oon Volkan. The big shot? Crane the superstar? Mulla lähti heilun tää äijä, miten sattuu. Kuka on Aziz? Siinä. You Aziz? Ryan sent me. You Aziz? Aziz. What do you think? You guys take lots of chances out there. Tämä peli onkin vain Isiksen vastaista propaganda. Olisiko hyvä, jos joku valittaa siinä tuo Isiksen vastaista propaganda? Aivan. The courier wrecked his car in the tunnel last night. He's with us. Valtaosa kuitenkin varmaan sitä mieltä, että ihan ok, jos on vähän vastaan. Keltaista hampaa tulee jälkeen. You want to go get it? Because there's no more in Haran. That's the last phenyl nitrate anyone's going to be seeing. What's his tämä ei sen tässä sitten... Tämä ei jäi selvästi käsitte, joka on optikolla, kun se ei näe, että se hampaa tonne keltaista. Toisin kuin se toinen äijä. You must be pretty tough. If you don't die doing this thing, I just might have an opportunity for you. Minulla saattaa olla mahdollisuus sinulle. Hyvä veli. Verkosto. Valkoinen auto. Räjähtävä mies. Tämäkin kuulosti nyt joltain... Niinku... kiinalainen runo. Valkoinen auto. Niin, mä olen miettinyt, että tämä kuulosti nyt joltain hemmetin elokuvalta kanssa. Vähän niinku se hiipivä lohikärme. Ei kun hiipivä niin. Tiikeri piilotettu lohikärme. Josta sitten mä annan Artti nuorempana toi nimi siitäkin syystä, että tota...
Okei, okay, no tiikerin mä osaan kuvitella niin semmoiseksi hiipiväksi olioksi, mutta jos mietit jotain länsimaalaista semmoista isoa, vaikka vähän niinku Dragon's Lair-tyylistä lohikärmettä, niin miten vittu sä semmoisen köntyksen piilotat mihinkään? Se on oikein ajatella, että ehkä ne, niin ne itämaiset lohikärmät on vaan semmoisia puikuloita, pitkuloita. En tiedä, pitäisikö mun suuttua tai panikoitua tosta autosta. Se huuttaa tolleen. Kai me löydettiin oikea auto, mitä vittua. Kohde ainakin heitti ainakin muualle nytte. Aa. Oho, mitä vittua? Mihin vittu mä kuolin? No mäkin mietin, että mitä sä... Oliks sinne sitä happoa? No, jumalauta. Jaa, tonne ei saa vittu huukittua, vittu. No mä oon varmaan vähän väärällä puolella nyt tätä, mistä tonne mennään tonne ylös. No melkein kuule. Back! Oh shit! Hiipäs pussin katolle, niin jotain räjähti. No täällä nyt ei mitään muuta tapahdukaan kuin räjähtelyä vaan. Räjähtelyä vaan. Joku on niin jumissa koko ajan tää äijä. Löytyy paketti. Fantastic. Bring it here. Jaha. Etsi asia. Tuo se tänne. Oli kyllä aika jännittävä sidequest tälle viimeisen. Eikö ne aina ole vähän tämmösiä? Vai tuleeko näitä vielä lisää, että mun pitää hakea niitä muitakin juttuja, mitä siinä listassa oli? Voit nähdä. Tämä ei mun, mutta niinku meidän. Ikään kuin mä nytkään... asti kyllä. Ikään kuin mä nytkään niinku kontribuuttasin ihan hirveästi tähän questiin. Ei tuu over kauhean kaukana. Löysivät sen mukaan yhden towerin. No on hyvä, että sait kuesti, jos tää nyt loppuis tuolla towerissa, koska me päästään sinne Old Towniin saman tien takaisin. Minäpä sen sanoit. Aha, nickname went live on Twitch. Joo, mulle tuli se ilmoitus kans. Että nyt jumalauta 5 katsoja mene sinne. Hirveellä vauhilla. Ei, mieluummin nutipäällä. Bad trombon. En kai tosin tiedä, mitä se pelaa. Varmaan runittaa jotain, niinku aina. Mä sanon sen jotenkin niinku sillä, että vitun tylsää. Sun kulttuurin vastainen kaivi. No en pakko myöntää, että en mä silleen hirveänä speedruneista piittaa. Siksi mä en oikein varmaan sitä Awesome Games Done Quickestakaan ikinä kauhean innossani. Teleporttaa. En teleporttaa, kun mä oon ihan tässä lähellä. Aija. Kato ne, just tuu sisään. Taas tämmönen hirveä kulttuurivastainen, ei teleporttaa. Pyydät. En teleporttaa, vaikka ois ikässä. Koska mä kuseella tähän väliin taas, eikö siis? Täyttää tän lasin. Tai sit kumpikin. Joo, mä kusen lasiin. Juon omaa kusta. Bear Grylls. No eiks tää... Sekin oli joskus meemisä Bear Grylls. No se justiinsa joo, joi omaa kustansa kans, mut mulle tuli mieleen tää hito... Kenestä retkoina puhuu välillä se hito, joka tapettiin silloin. Tää Suomessa asunut tää joku hieno mies. Nyt ei vaan tuu yhtään mieleen, mikä sen nimi oli. Mun muistaakseni silläkin oli näitä juttuja, että sekin joo omaa kustansa, kun sillä oli keho puhdas ja näin. Yeah, Ryan's not gonna think so when I get done with him. I've got a bit. Mitähän aina sanotaan, että virtsa on steriiliä. Ainakin tosin tiedät, onko virtsa aina steriili sääkeen, kun se on tullut sun kusikanavasta ulos. No siis se voisi olla steriiliä siinä kohtaa, kun katot tota... Se mikä sen sotkee ylipäätään, että siellä on niitä bakteereja, niin on kaikki just niinku ruoka mitä sä syöt, niin kun lihakin sisältää sitä ja siksi se haisee, se kusii pahalle ja näin. Mitä vittua? Tuo paketti mikä tossa päällä oli, niin se alkoi vaan yhtäkin varppailla ja tanssia. Nyt se katos siitä. Mä en huomannut mitään pakettia. Herra jumala, mä katsoin mitä vittua, kuka sitä liikuttaa. Sitten se alkoi vaan... No nyt sä oot ilmassa. Nyt se on taas tossa. What? Taas tossa paketti, tossa niinku ton jääkaapin päällä. Ai toi on ihan vitun pieni. Tuo joo, se äsken alkoi mulla vaan vittu tanssia yhtäkkiä itseksä. Ai, mulla on se ollut vissiin koko ajan siinä, mä en ainakaan huomannut äsken mitään autoa.
Toisaalta jos se oli noin pieni, niin voi olla, että mä vaan hoksannut sitä. Viedän takaisin Ryanilla tuo paketti. Vittu, piti kuitenkin lähteä taas menee. Okei. Okay. Mutta sieltä se kauheasti joudu rampaa. Hän jaksas. Mut joo, jos olisi yli niinku kasvissyöjä tai vettä jois vaan, niin siis kyllähän silloin kusi pysyisi sillä niinku tosi puhtaana. Et se ei olisi edes välttämättä niin keltaistakaan. Miten me yleensä virtsa mielletään. Et ehkä sitä voisikin juoda. Jotkut hipit sitä saattaa harrastaakin, mutta en lähtisi itse ihan sellaiseen. Voisi käyttää grappling hookia mahdollisimman vähän nyt kun juoksen tonne, että mä saan vähän agility pointsa. Tässä on niin vähän. Eikö mä aloin vaan miettiä, että tää taas näin niinku puheenaiheena kusee juoti on niinku sellainen, että ehkä sitä pitäis... mä en ja... siitä tunne enempää tiiä. Niin, että ehkä mun pitäis vaan lopettaa. Niinku tää puhuminen tästä asiasta. Monologia, jotenkin... monologia kuseen juomisesta. Niin, ikään kuin mä oon siis tosi paljon harrastunut, nyt suosittelisin sitä muille, että joo, hyvä se on. Ei mulla ole mitään omaa henkilökohtaista kokemusta, mä oon vaan kuullut juttuja. Ja mitä seksuaalista merkitystä? Niin, no se on sitten taas ihan omasta osastonsa ne, jotka sitä juoittuisi heti sen myötä. Niin no silloin siinä olisi kyllä seksuaalista merkitystä. Oo. Yksi ainoa konteksti, mihin se sopii perkele. Tai niin kuin se melkein sopisi paikkeen, kun ihmisillä nyt on fetissejä, ties mistä. Niin. Ja siitä me ollaan käytykin jo keskustelu TRM-peliä, niin kun mä pelailin maratonissa kaikista ihmeellisistä vitu fetisseistä. En muista sit enää kauheasti. En mäkään, mutta sen mä kyllä tosa sanoa kanssa, että siis eihän fetissi aina liity niinku seksuaalisuuteen. Hyvin usein kylläkin. Eikö voi? Mäkin kuvittelen, että se sanaa just nimenomaan sen takia, että... Ei ainakaan mun mielestä. Ainakin siinä on oikea niinku määritelmä. No sanotaan minun mielestä mieli hyvää tuottavaa se kyllä on. En tiedä, onko se aina seksuaalista kuitenkaan. Kyllä mä niin melkein kuvittelisin, että fetissin, niin kun, että se määritelmä menee täyteen, niin sen pitäisi olla joku semmonen, joka tuo seksuaalista kiihotusta. Vittu, jos mun naapurit kuulee tämänkin keskustelun tolleen paloittain tuolta seinän läpi, niin mä saan varmaan häädön huomenna. Aha. Vielä sieltä on vittu huumeita vittu vääntää hirveet niin huuista seksuaalisista merkityksistä ja pissasta. Koko ajan puhuu jostain kuseeksi, kuseen juomisesta, niin vittu. Patsit minä sitä kyllä puhun, että se olisikin hyvä, kun tuo vielä kerran lapsiperhe olisi ihan kauhussa, kun yksi puhuu ja sitä tommosesta. Niin kuin ne kuulis nää keskustelut. Tai niitten lapset kuulis. Ei kyllä mua haittaisi yhtään, se valmistelis niitä vähän niinku todellisuutta varten enemmänkin. Taas oli tämmönen tilanne, että tuo pään potkiminen oli niinku ihan mahdotonta, ei osunut ollenkaan. Nyt sillä on rengaspää. Joo. Ihme, kun ei lukunut rengasta, että on open. Josko tää nyt loppus tähän tää kuesti. Annetaan tälle huumehröhölle sen paskat, paitsi ei kyllä ihan. Ryan, it's me. I got your stuff. Open up. Niin vähän nyt tähän muuteltiin sitä reseptiä. Joo, epäkohtelista. Meillä pistää oven kiinni. Niin. There's no more phenyl nitrate left in Haran, so they were hoping I'd got my last order. Here's something a little extra for coming through for me. Guess this is gonna be my last batch. Joo, se jäi jumit saa tuossa, guess this is gonna be my last batch. You go somewhere else, don't stay here. Way ahead of you, pal. Yeah, no, I don't think you are. No niin vittu, the whole story. Checkin vielä. Tuliko sullakin? Joo. Joo, no nyt se varmistaa, että meillä on kyllä sidequestit kaikki tehty, eli seuraavaksi storyquest. Me joudutaan kyllä varmasti mennä tonne, joo, nyt me joudutaan mennä Old Towniin taas takaisin, ja nyt ei varmaan tulla tänne enää. Ykynä. Ellet sä halua niitä sallenkeja vielä vetää tänä iltana. En tiedä, onko meillä aikaa välttämättä siihen. Mä en, riippuu vähän, miten tää peli ehkä loppuu. Jos mä vedetään tätä peliä nyt läpi eikä muuta. Joo. Persin sinun esimerkkiä. Pittereiden kiusaamista. Joo, slaidalla ja hypitään päältä vaan. Please don't bully. Ei me hypitään vaan, mutta ei me kauduta. Heiluta. Kyllä mä tiedän, mutta kun mä laulan muutenkin, kato ihan mitä sattuu. Vai sanooko se siinä oikeesti, että vaan ei me kaaduta? Mä ajattelin, että se sanoo aina, että vaan ei me kaduta. On kaadutavissakin. Okei. Okay. No vittu, se kuulostaa jotenkin ihan tyhjymältä nyt. No ei sillä tavalla, että ei me kaduta ole sekään mitenkään kai fikson kuulonen, mutta... Mä mielen sen semmoseks niinku humalaheilumiseksi, että riehutaan, mutta ei kaduta mitään. Mitä vittua tapahtuu?
ei mitään. Ei tullut bugia, mutta kun tää näytti niin vitu hyvältä, kun tää kansi oli tässä vielä paikalla, sit sieltä tuli zombi, niin ei näkynyt alkuun mitään, sieltä vaan lenti se kansi irti ja kuului semmonen kunnon huuto vaan. Sit se zombi tuli vähän myöhemmin, niin mä luulin, että se kansi vittu kilju. Pitää katsoa tuon tallennesta. Ai vittu, tää näytti niin hyvältä. Sitten kun se ajoittu just sieltä, kun se kansi lähti heilumaan, niin se näytti oikeesti siltä, kun se kansi olisi huutanut. Oli vitun zombi kyllä. Huutava kansi. Joo. Ei ollut huutava isä sentään. Nyt viemäriä heti paikalla. Ei ku old Downey. Dr. Camden might actually have a chance to develop a cure. Ai vittu, mennäs mennä vielä väärää henkkeä tota noin. Jätetään limoja. Ota kurkusta. Jipii! Menin ohi niistä vitun roskasäkeistä! Katsotaan miten mulle käy. No mä osuin. Mä mietin, että kannattaako tonne nyt hypätä. No, olis muuten, mutta kun mulla oli niin paska aimi kyllä. Mä ajattelin, että sä käytät taas grappling hookia, mutta kun mä oikein luotan nyt mun hookitaitoihin. No ei mä... Mulla oli tässä paska... Paska sensi perspektiivistä, niin mä olin silleen, että mun pitää mennä vähän eteenpäin, mä edes osun siihen, mutta se mä menin ihan ohi. Joo. Mä oon ollut kyllä paska säkätä yhden miekan kanssa, mitä mä oon käyttänyt aseena, kun siinä oli 4 tokenia alkuun. Nyt vasta ensimmäisen kerran tuli tää, että ei mennyt tokenia, mulla ei enää kato yksi jäljellä muutenkin, niin on vähän silleen, fuck. Toi sama käyttäjä on tullut ja kysynyt toi, että ollaanko me pleikka kolmosella. No, this is PC version. Yeah, and even if it was on PS4, we wouldn't take any more players. Yeah, this is like pretty much in the end of the game. Doesn't really matter. Thank you for the offer, but no thanks. Oli mulla sössättävä toi thank you for the offer. No, mutta kun mulla se tuntuu olevan aina kans vähän toi puhuminen tommosta. En mä tiedä. Mulla on niinku englannin puhuminen, yleensä kun meidän luokkalaiset puhuu mulle, niin on niinku helppo aloittaa keskustelu, mutta pitäis tulla tosi spontaanisti vastaan johonkin tyyliin englanninkieliseen viestiin, niin se aloittaminen on kaikista vaikeinta, saada niinku se englanti sujumaan, kuulostamaan englannilta, just kun puhuu ja suomea vähän aikaa. Englantin muodi päälle ylipäätään. Niin, sitä just. Hyvin sanottu siellä perällä. Kyllä, kyllä. Au, mua ammuttiin. Tällä oli just lähes eteenpäin pois tästä, niin au! Kuka kehtaa? Olenkohan minä nyt oikeassa paikassa? Kato. No minä lockpickkaan tästä, kun ei haikkaa. Tapoin demolissi. Mutta tosiaan toi taisi olla aikaisemminkin kyselemässä, että pelataanko me jollain pleikka nelosilla. Onkohan tämä nyt just semmonen hirveen konsertrolli, että tulee joka kerta, se on kuitenkin suomalainen, mutta se tulee aika kerta sanottu sama, että me vittunutaan. Se olisiko se semmonen tosi nerokas trolli, ei vois arvata. Eikö mä oleta enemmän, että se on niinku botti, joka kysyy kaikilta Dying Light-pelaajilta aina ton saman kysymyksen. Joo, itse asiassakin voi olla. Sä haluat jotain tyyli trofy, kooppitrofy. Mut se ei oo ystäviä. Tää trombone. Mitä vittua? Artemis, mä tulin tuolta toiselta puolelta. Ja no, avasipa ohi. Mä ajattelin, että tonne pitäis päästä jotakin kautta tonne oveen, mutta sieltä toiselta puolen pääskin tulemaan ihan noin vaan. Niinpä näin olevan. Piti mennä tonne katolle, piti mennä tän sisään. Niin pitikin, mä ajattelin, että sitä katolta ois päässyt sinne sisälle, mutta nope. Nope. Yeah, that's me. Name's Crane. Yep, that's me. Mä en ole kyllä nyt varma, että mistä sä menit sinne. Ihan tätä alhaalta vai? Joo, ihan sieltä pohjakerroksessa. Kummalta puole? Takaa vai eestä täällä? Täällä on tämmönen... Sä oot siinä jo. Joo, on mä siinä, on mä. No mä näen sinne, kato. Mä oon niin paljon vihollisia! Mun tuli molotovin naama. Joo, mä heittelen täällä. Eli kiitos. Oikea suunta on siis mulla tiedossa, mutta mä nyt ootan tosta vähän harvemmin, että mä vihulaisin. Voi vittu, mä tein tosi pädässin. Tein kyllä tosi pädässin liikkeen tossa, kun mä tappoin semmosen tankkimiehen hyppäämällä sen niskaan ja läpistin sen tällä miekalla. Hei, me syödään puroja, eikö mitään vittu.
syödään puroa ja... Nyt sopivasti sieltä tuli vielä tommonen helveti... Mä kokeilen vielä heittää yhden molotovin tuohon oven edustalle. Olen jäätynyt. No nyt se jatkui taas. The Clinic! The Clinic! Ja taas tämmönen... Crane ei ehtinyt sanoa loppuun tästä. Se oli kyllä aika lyhyt lause, että se olisi kyllä voinut ehtiä, mutta... Miks mä käyn tota paskaa miekkaa, kun mulla olisi tämmönen tehokkaampikin ase? Ja tinkki tuli takas. Tinkki varmaan tää finaali ehkä nipin nape. Ehkä. Jos se nyt lähentyis tässä, tää finaali pitäis kyllä olla ihan niinku hiljattain. Mitä sä näytät dorkalta, kun sä hypit sinne? Mä yritän saa lakilit ja puhut sen. Mä oon ihan just niinku saamassa levelin. Niin mä tainnut tullu kaataleeksi, että sitä vois tosiaan boostata tullu. Mulla nyt olisi vielä jonkun matkaa, mutta... Tämä tuli mulle 10, en tiedä kyllä mistä. 20. Hope you don't mind me reminiscing out loud like this. It's been quite a number of weeks since I've had the prospect of talking to an actual live human in person. Tää ei kyllä oo hirveen in person, jos sä oot siellä radiossa, mutta whatever. On my way. Kassillinen fyffeä, eli $7. Dollaria. Dollaria. Joo, tuli taas tällainen tosi hienosti. On niin limainen suu, että ei... Tämän jännittävän sarjan viime hetken, joo, on tosi... Tosi kauhuisa. Exquisa. Find a way to Dr. Homo. Mistä? Koska vaikka kattoa pitkin, täällä on näköjään venttiili taas. Hyi! Hyi! Tuuppa katto! Hyi! Hyi! Olipa taas vittu hauska juttu. Hyi! Rotta. Vielä kuolla? Ja vieläpä päräyttävällä tunnusmusiikilla. Sä vielä omaa jonkun pitun biisi tosta samplanttaa mun hyyyy samplea vai tein jonkun tosi ikämä sen teknobiisi. Se piti olla joku yllättävä jumpscare toi tyyppi, joka heräsi tosta tuolista, mutta mä vaan kuuntelin sun keskustelua ja löysin pään poikki kasuolista. Niin. Ja mun mielestä se rottakin oli paljon pelottavampi. Toi ääni oli kyllä aika jännä. Mä saan ikään varmaan tota sun hyyyytä kyllä enemmän. Niin. Sekin oli vaan läppää. Alleviivataan sitäkin vielä. Mä katsoin, että tuolta oven alta tuli ihan vitun monen verilammikko, että tässä on joku vähän vuotanut, mutta se olikin tää vitun lattia grafiikka vaan. Find a way. Unlockatattu. Aamalta piti joku radiopuhelu vääntää tässä, että puhua sen kanssa. Se olikin ihan physical reach. Himself. That worked out just perfectly. Okay, the only way into the lab is through the decontamination room. The entrance is to the right. Everything went straight to hell. Tämä muuten näyttää tää decontamination room ihan samanlaiset kuin Teressa kakkosessa on se yksi tila. Onpa kyllä vähän. Siinä on lopun lapperossa tosiaan. Länsimaalaisilla TV:llä on mitään mielikuvitusta, paitsi että Ressa on kyllä japanilainen. No, niin. Mutta siis... Tää on länsimaalainen kuitenkin. Joo. Ja nää on matkinut japanilaista. Eli kyllä sä niinku oikein puhuit. Tuohon mä voin sanoa, että hyyyy! Matkimista. Mitä meidän piti nyt vittu tehdä täällä? Mä tiedän, mä hypien, mä saan tuon levelin nyt ihan nipinap. Tätä on vittumaista grindaamista. Pompi kuin idiota. Right,
Alkoholia jääkaapissa, kyllä kiitos. Puhe huhe heittää. Hyi! Tuonne chatti. Löytää Artemiksi tästä pelistä. Oletko mä mukaan rotta vai millä tavalla? Mäkin mietin nyt vat. Enemmän se elä sossu kyllä tällä hetkellä. Ei niin, niin, niin ettei voi sitäkään vetää niinku rotta-argumenttina. Niin. Hyi, täälläkin on kaksi zombia. Pet shop pois sieltä. Oi vittu, se ovi aukes. No. Ainakin näkyy tää suunta, mihin piti tulla. Plus mä potkasin tältä ennäs pään paskaksi, ei se kyllä mennyt kovin paskaksi. Taas tuli tää vitun hetki, että potkitaan vaan päätä koko ajan. Generator! Vittu! Tuli taas lyötyä sellaista paskaa sitten. Tuolla on likainen, jonka nähtöön tulee sanottu, että hyyyyy! Ajaa. Taikka taas tuli yhtiä ääne. Mua taas rakastetaan hirveästi siellä. Näköjään. Mitä mä oon tinkille tehnyt? Nyt mitään, ja siinähän se justiinsa se ongelma onkin. Pent no. System. Eli hetkonen. Siinä. Punta. Penttiilit kauhupeleissä on kyllä aina niin vitu redundant, että sä menet sellaisen sisään, tiedät just missä, mitä tulee tapahtua. Ei mitään. Oh, jumpscare. Tässä ei onneksi tuuta on niin järkevä ja, järkevä ja älykysteli ja järkevä peli. Niin, no mitäs vittua täällä piti tää? Ai siellä meni vielä tie. Ruumis liikkuma pelästä. Hetkonen, tämähän on dead end. Niin, no tästä pitää kääntää. Huosta piti mennä. Nyt sinne. Lumps. Juu, ei nämä, ei nämä kaasut mitään tee. Turha pelätä, kuule. Joka vitu objektiivi tässä pelissä. Find a way there, find a way here. Find a way everywhere. Kuulupa hieno ääni tästä, kun futaas ton zombi, semmonen miau. Mä nyt mietin, mitä vitus tonne pitäis päästä tonne mukamas. Mä en sitten, että mihin pitää mennä. Mä hahmotan nyt vielä. Ai siellä on. Tää, eikö sinne muka... Jaa, se olikin vittu. Ei kauan. Pääse siitäkään. Miten? Toikin oh. Näytäis tuolla niinku mukamas, että antaa... Tää kaasukin vituttaa. Aha, lower the load. Noni. Sieltä paljastui venttili. Okei. Okay. Haise pahalle, zombi. Mennään päästä tosta. Niin. Mä tuon vitu skillpointi tässä välissä, nopeasti. No oli vaan yksi. Sellaisia on. Jaa, kato, täällä on tämmönen alhaalla. Fuck! Shit, fuck, fuck, shit, fuck. Mikä takia mä oon kaikkien mielestä likainen? Ei mitään hajua, sä oot kattonut liian paljon Dirty Harryä tai jotain. Ja oli kaasubileet. Mä piti nostaa. Tommonen likainen vittu. Tossahan on likainen vittu, saatana. Ja mulle tuli mieleen vaan viheliäinen vittu tästä ystävästä. No niin, kerrankin multakin lähti pää niinku ihan kunnolla irti.
Tervetuloa kaikki likaiset kekmannit tänne. Aijaa. Tommonen kusipä. No. No niin, noikin joka putoilee aika aikaisen. Kyllä. No, siihen saa. Parempi Greenpeace. Oh. Vihreät herneet. Yhtäkkiä meillä on hissi. What? Ai, siinä saa pitää. Run Decamination Progress, mistä? Run DMC. Tapahtuuko se nyt niinku? No, ne kuolee siellä jo. Ei tää oo kyllä nyt ihan decaminationia, mitä mä ymmärsin sen sanan meinaava. Eikö niitten kuulus kausuttaa niinku meitä, eikä tuota huonetta? Nyt voitte tulla sisälle. Minä luuttaa. Kun mä luuttaan. Voisi hakea taas tölkin karakea. Tölkin kalia. Crane. Glad to be finally shaking hands with you. Now, let's have those tissue samples, shall we? Ei kyllä karakea kaljaksi voi sanoa loukkaus kaljaa kohta. Olis mitään muistuttavaa, kuka vittu tää ei oli olevina. Mut ihan sama. Sano vaan niinku, että mahtavaa päästä kättelemään sinua vihdoista viime. Tutkitaanpas niitä tissisämplejä. What was it you wanted to say? Hey, that's him. That's the GRE operative I was telling you about. What's his name? Amir. Yes, Amir Goreshi. En mä tiedä mikä tässä ajassa on tää, että ton dialogin tosi tulee hötkyillä niinku nopeesti. Ja tosi tulee, hei, olenpas minä Eloisa. Mikäs tämä äijän nimi on? Amir. Niin, sehän se olikin jo. Tää on niinku joku visiitti isovanhemmille. Vähän joo. Jännä, että tämä äijä nyt on eloisampi näistä ääninäyttelijöistä kuin mitä Crane. Tolleelle maksettiin enemmän. Vissi. Tai joo, tää on nyt meidän pelin lopussa ja dialogit äänitetään tälleen viimeisiä, niin tätä meidän ääninäyttelijä, tätä päähenkilöä, niin vituttaa vaan tää tilanne nytte. Toinen on vaan tota yhtä roolia varten, niin se on vielä innosta puhkua tässä projektissa mukana. Minun ei tarvitse olla tässä paskapelissä yhtään. Se oli muutenkin vaan niin hauska, kun toi ensin sanoi silleen tosi innossaan tuo toinen silleen, hei, what's his name? Sitten tämä jäi jo silleen, Amir. Tosi niinku neutraalina. Sekin taas niinku päivä ja yö olisi kohdanneet. No toikin olisi hauska vitsi, jos olisi sen niminen bändi kuin Päivä. Te olisi kato niinku niitä joku tupla keikka, niin Päivän ja yön festivaali. Battle of the Bands. Joo. Tai ei se välttämättä Battle of the Bands, mutta niinku semmonen kuupi niinku tapahtuma. Laulavat toistensa lauluja. Kontakte GRA. Yhteyttä GRE:hen. Kyllä mielellä puhuis niille enää, mutta ihan sama. Niin no se sanoi äsken, että on GRE:nkin jotenkin hassusti tuo toinen jatka silleen GRE!
No. Sitä tapahtuu juuri eturauhassa stimulaatio siinä E-kohdalla. Joo, niin vähän iskettiin kulkusille. Wow, kaatuvat kahdesta osumasta nyt noin helvetin volaatilet matsetella. Kulona tässä kaatui vain yhdestä. Pakko oli käydä heti vittu keuli. Oli näköjään, sä oot tämmönen peikkus. Oho. Tuo joku haminalaisten kirous, mutta se on nyt haminasta lähtenyt pois, sä kuolet. Ja mä oon ihan vitun kauhean. Joo, mä vaan tapata itteni, katsotaan monta kun miljoonaa multa lähtee. Mä oon kyllä tänään kuollut ihan saatanasti ilman sua. Multa ei oo lähtenyt yhtään vielä noita helvetin pojoja. Sen puoleen taas, mulla on nyt tää meininki. En saa sanktiota, vaikka kuolisin koko ajan. Kato saatana, mä spansin tänne ihan oikeaan paikkaankin. Oi muna. What a deal? No kun sä oot tämmönen hias paska, niin minäpäs otan ja myyn täältä vähän esiin. No mistä tämä kiipeilee tornia täältä? Pelis, eli. Mä kiipeilemään itse. Ei mun tarvitse, kun mä oon niin hyvä, että mä pääsen tänne heti välittömästi tänne paikkaan. Noin. Anything you need? I got it right here. Contact GRE. Mulla on tässä pakko sanoa, nyt kun mä oon vihdoinkin vähän niinku toipunut tosta Anssi Nieminen hommasta, niin mulla on kavereiden kanssa alettu hokea lainia siitä ihan vitu umpipaskasta. Jossa joku vitu Japanin Domino's pizza, niin ne teki yhteistyötä jostain vitu syystä Hatsune Mikun kanssa ja sit se vitun Domino'sin presidentti, se vitun amerikkalainen CEO tekee sen helvetin mainoksen, missä se juontaa, että Domino's Pizza tekee yhteistyötä Hatsune Mikun kanssa. Se on niin vitun awkward se koko mainos. Siitäkin on tullut semmoinen oma pieni legendansa. Joo. Hey Troy, give the samples to Dr. Camden. Äijä näyttää ihan oikeasti siltä, että se ei haluaisi vittu olla mukana tekemisissä koko asian kanssa. Everything. You're not telling it. I'll meet you later, Troy. No sä aina vältit noita, kun mä yritin saada niitä käyntiin. Nyt kun mä oonkin ymmärtänyt, mistä oli kyse tosiaan. Rise, where are you? Exactly where I should be, atop my own tower. Of course, mine is not quite complete, but... Taitaa tulla vissiin vikaa kuvasti. Katsotaan, antaako tää peli nyt sitä, että pitäis niinku erkaantua tässä kohtaa. Tai epäilet, joo. Taas toi epäilä sana. Sä niinku kyllä käytit sitä oikein, mutta mua itteään on häkellyttä just, kun se käy suomen kielessä vähän niinku molempiin, että olen sitä mieltä, että, tai en ole sitä mieltä. Ai mitä häppimään kuuluu yhtä? Toi epäilä sanan käyttö. Se on mun mielestä suomen kielessä niin hämmentävä, kun se kuitenkin toimii sille, että sillä voi käsittää, niin kuin, että olen sitä mieltä, että, tai että en ole sitä mieltä, että. Kun jos sä englanniksi sanot, että I doubt, niin se on aina niin kuin, että en ole sitä mieltä, tai että en usko. Suomessa se toimii molemmin päin, niin se on aina vähän tolleen jännän kuulonnikseen sanoa tolleen, että myönteisessä asiassa, että minä epäilen, että kyllä. Mutta tulee aina vähän semmonen Niin, jos on negatiivisessa mielessä, niin eikö se silloin vaan sanoa, että epäilen? En mä tiedä. Siis sen pitää sanoa, että varmaan niin kuin jatkaa se lause jo loppuun, että epäilen, että ei. Että epäilen, että kyllä. Englannin kieli on niin paljon helpompaa. Sinä olet Malaka. Ja sinä olet jos Jutta Snyder on kreikkalainen, niin sinä olet Malaka. Malako. Leffa. Malaka. Ei, mutta se karakkifirma. Karakkifirma. 20 tonnia. Everybody knows the 20 tonnia. Joo, nyt tulee ihan vikaa kuesti. Tota milloin tää heittää meterille. Joo. Ja siinä oli siplaa, niin mä etsiskelenkin sitä tuossa vähän aikaa, että mihin suuntaan. Voisin vaikka murhata tollasen bolterin nyt, kun ei oo mitään kiirettä. Ja täällä oli zombi täällä tornissa, mä potkasin sen vittuun tosta ziplainin päädystä. Kuoli. Au!
Ja taas putos zombi vaan katolta ihan randomisti. Mitä? Tän car trapin päälle, kun volatilet mun perässä, niin minä se vitu auton luokseen kuolla. Aika tommoinen tuli toi vitu Mount Everest saavutuskivi, josta viimein. Mulla tuli se kauan aika sitten. Sä et kiipeile varmaan hirveästi. En näköjään. Ainakaan niin paljon kuin sie. Minä olen tämmönen Jep, sä oot ninja. Pina saatan. Mä oon tämmönen portugalilainen. Sitten tulikin muuten mieleen meille. Eilen kattelin pitkään aikaan YouTubesta niitä poliisien ja poliisi-TVn hauskoja bittejä YouTubesta. Ai. Mitä niistä? Kun mulla vaan tuli se apina saatana yhtäkkiä mieleen, niin mulla oli pakko katsoa se uudestaan. Ah, sä oot mun siellä. Joo. Sit kas oli se... Vittu se oli. En mä tiedä. Olisko ollut joku hauska ääniteoste sulle taas? Kuuliks säkin sen vai? Ei. Mut mä oon huomannut sen, että aina kun se joka spawnaa, niin se kuulee aina niitä tyhmiä ääniteosteita, milloin sattuu. No toi tuli jostain niinku täältä vitu ulkoa. Mut siis... Sit oli kans se yks klippi, missä ne pidättää sen vitun yhden pummi jolla on itseasiassa aika melko jännä ääni. Ja ääni näytellään jossain sellainen tosi karseen, hirveen niinku repiytynyt viskipassa. Kuulostaa joku se vitu Disney-elokuvan pahis. No kun mulle tulee poliisi TV näistä jutuista mieleen vaan se yks klippi, missä sitä ottaa Ylivieskalasta teenityttöä, ruodataan sinne autoon ja se vinkuu niin vitun saatanallisella äänellä. No se taitaa olla just se vitu apina saatana. Saattaa olla, mutta sitten sinä... Kun sinne lopussa vie sen pois, niin silleen, minkälainen susta nyt tuli, kun sä noin hirveesti riehoit? Apina saatana. En muista sitä, mutta siis semmonen tyttökiljuja on niin ihan paskat housussa siinä. Jos sinne, kai sinne joutuu ne... vittu vetää sen niinku neljä tyyppiä, joutuu kantaa sen kaikki yhdestä raajasta. Ei, kun se tota... No siinä on vaan kaksi poliisia vai? No, molemmat ne poliisit on tosi semmoisia lepposia. Ne puhaltaa sitä siinä välissä ja se huuttaa ja vinkkuu, niin se toinen on vaan sille voi kamala, tosi no, maalaistyylisesti. No sit se on hyviä, kun ne poliisit on aina ihan saatana. Sillä ja... Saatana tota, semmoisia... Easy going. Sitten jotakin se koittaa sen siltä, pitää viedä sinut tuonne lämpimään, niin et jää tänne pakkaseen. Ja aikkaa sille, ei saatana! Joo, sen mä en muista kans. Joo, mut niinku sille ja sit se märisee ihan vitusti jostain syystä sinne koko ajan niinku eikä sinne mitään muuta tapahdu, kun se vaan vie niinku putkaa yöksi. Kai se on sitten niin kova juttu teini-ikäiselle, kun ne ajattelee, että sinne menee elämä pilalle. Siinä pummipitissä ne oli kans silleen hyviä, kun ne poliis lähinnä naureskeli vielä silleen, kun se uhkaili niitä kauheasti ja huusi niiden naamaa. Ja ne vaan sanoi sillä tosi lepposesti, että ei se on, voi päästä kävelemään, kun sä oot noin vihanen. Niin. Sit se vastaa, että mä olin vaan menossa ostaa banaaneja just. Banaaneja. Se käytti oikeesti motiivina, että se oli menossa ostaa banaaneja, se pidätetty. Sitten kun ne löytäis vitu hammasharja sen taskusta, niin se on se, no eikö nyt pitää hampaista, pitää huolta. Niin hetken, oliko nää nyt mistä ohjelmasta koostuja? Poliisit vai poliisi TV? No kummasta, näin ihan kummastakin mä kattelin klippe. Okay. Mä muista kummasta tuo just oli. Mä mietin just, että se, toi mun oli poliisi TV, se on varmaan aika vanha klippi. Kun mä tyyli on joskus nähnyt sen ekaa kertaa niin jotain 2008 tai 2007. Joo, siis apina saatana on sit poliisi TV:stä kans. Joo. Mä kuitenkin tykkään siitä, aina kun mä näen jossain peleissä apinoita, mun tulee heti mieleen apina saatana. Apinoita on jotenkin niin venkeleet, saatana. Ja kusipäät, apina saatanoita. Apinat on semmosia kiimasia otuksia. Hirveitä trolleja. Joo, vähän niinku mun katseet. Niin, takia ei sanon mitään, niitä on vaan kolme tai kaksi. Miks minä haukun niitä nyt, kun ne ei ikinä oo kommunikoja? Ei lähtee viimeisesti saada. Ei vais. Älkää menkää. En mä tiedä mun katsojista, niin keinä mä oon ihan niin hyvät apinata, mutta tota... Mä haluutan, että siellä on ainakin jo yksees, joka sanoo GGs, kun tää peli on läpi. Edes yks. Oli siis vaikka botti. Niin, mä en tiedä, kun niitä on noin vähän. Hirveen desperation. Yleensä Tinkki ja Vulpius Fox on niitä, jotka kiittää noista riimistä sitten lopuksi. En mä oon pistänyt Merkille. No niin, Tinkki pahotti mielessä, kato mitä sä teit. Mulla ei ole mitään osaa tehdä. Mä en vaan tonne, että onks täällä joku Assassin's Creed, kun voi seinillä roikkua. Mietin, kun se ois se kommentti, kun se on pahottanut mielessä. Tostakin kommentista onhan pitun pitkä aika. Niin onkin. Kyllä sillä, kun me oltiin siellä laborassa sen yhden... Eikö tällä paskaa arvostata minua? Ei, kyllä mä Tinkkiä arvostan. Sanotaan vaikka, että paljon enemmän kuin peipposkaa.
Aika reilu vertaus, kun se niinku paransit yhden katsojen mieltä ja veit toisen niinku sitä samalla alas. No kun mua ärsyttää välillä se sen NS-huumori, kun sillä on niin oudot jutut. Tinkilla mä puhun tälleen selän takana. Niin, mutta Tinkilla on sentään sellainen suhteellisen neutraali. Toi on sentään vaan sun mielipide, ei mun. Joo, mutta kun en mä tiedä, mua ärsyttää välillä vaan vai peipposkan läpäät, kun ne vihjalle annetaan, että me ollaan tyyli homoja vastaavaa. Ei sillä, että mä niinku siitä ottaisin nokkina, että ei me mitään homoja olla. En mäkään tiedä, että mikä mä oon, mutta tota, on niin vitun vanhaa ja semmoista niinku nähtyä. Ei siinä ole mitään hauskaa. Ois nyt edes vähän omaa peräänsäkin. Kun toi on tyyli niinku varmaan se the vitsi, minkä jokainen striimää kuulee niinku tyyliin kerran päivässä. Jos on yhtään aktiivisempi, niin se on vähän silleen niinku, että hei please. Mulla on pakko sanoa tosta kanssa, kun niin tota... Et se on tota, meillä on luokalla yksi unkarilainen tyyppi, jos on unkarilainen eikä ukrainalainen, unkarilainen tyyppi, niin tota... Mä oon lukenut Facebookista sen juttuja, niin se on semmonen tota tyypillinen niinku progressiivinen suvaitsevainen, ei mitään niinku ongelmaa sen kanssa, mutta se niinku ei tykkää rasismista juuri nimenomaan ja joo, näin eespäin, niin... Mut sitten kun me oltiin tota audiovisuaalitunneilla ensimmäisellä, niin opettaja näytti meille mainoksia ja sitten niinku periaatteessa analysoitiin niitä tai kerrattiin, että mikä niissä mainoksissa niinku niin sanotusti tehoaa, niin siinä oli yksi semmonen Niken mainos, mä en tiedä tiiäks sitä mainosta, mutta semmonen Niken mainos, missä tota jossain vitun Kanadan Torontossa vittu, kun kaikki saatana ihmiset kadulla pelaa yhdessä tota niinku hippa. Joo. Et siinä on vaan yksi jämi ja sitten kaikki muut lähtee hirveänä vittu juoksemaan, niin siinä on tyyppi, jota vastaan kaikkein kuvan pääsee pakoon. Sitten siinä ihan lopussa se mainos loppuu siihen, että yksi tyyppi ehkä junaan sisään, niin se jää sen jämin kanssa siellä yksinään. Se on joku mustaihoinen tyyppi just. Se lähtee se mustaihoisen tyypin perään, niin sitä unkarilainen tyyppi just heittää siihen. Tyyppi. Ja unkarilainen äijä heittää just siihen. That's racism, sillä niinku vitsinen. Jotenkin vähän niinku alkoi mua silleen kummastuttaa, että eikö toi periaatteessa sulta, kun sä otit huomioon sen ihmisen rodun, joka siinä sketsissä oli, eikö toi periaatteessa sulta rasismia? Tai jos sä pidät rasismia vaan tällaisena hauskana ohjelmina vitsinä, niin... En mä tiedä, se vaikutti jotenkin tosi hypokriittiselta siltä, eikä se ei ollut muuta käsi yhtä vitu hauska. Mä arvasin, että joku sen sanoo kuitenkin, koska siinä oli musta äijä. Mutta et uskon, että se olisi ollut toi jätkä välttämättä. No niin, no se on kanssa just siinä juu. Mä kuvittelin sen aluksi, että joku olisi sanonut se joku toinen, ja sit se osoittaa sitä nokkiinsa, mutta... Ei menikin aika kummallista. Ei sen, mä en kokenut sitä läppää mitään loukkaamaan, koska eihän mä tietenkään sellainen ole. Niin, et sä on musta. Mähän nyt voin vaikka ottaa kuunnella läppää siitä, miten meikäläisen kuollutta ruumista raiskataan viemisiä, mä en silti loukkaannut. Ja siinä oli vaan joku niinku semmoinen pien vivahde hypokritiaa ja jotenkin vähän niinku sellaista, että... Tämä en osaa selittää sanoa. Mutta toi mitä Tinkki nyt kysyi, että onko peipposka pannattu, niin ei sentään. Sitä ei ole nyt vaan näkynyt. You're about to enter the game final. This part of the game is played in single player. You cannot return to other maps. You'll be able to come back and exploring Haran after finishing. Tämä on se, missä haraudutaan. Joo. Hyväksi, että siinä tuli kuitenkin teksti, että waiting for other player. Kun ilmeisesti sillä on mitään merkitystä nyt. No hyvästit sulle tältä kannalta, mutta me ollaan kuitenkin tässä vielä. Ollaan tuossa streamissa. Vedetään vaan vähän eri tahtiin. Me joo, artimisessa left session. Session. Okei, nyt ollaan taas päässä. Saanpa vähän mielen rauhaa sinusta. Katsotaan, mä saatan edetä tässä taas vaihteeksi aika hitaasti, mutta ihan sama. Nyt on mata. Mitä väliä on? Mun ei tarvi odotella sua. Sepä se. Tosi eipä tässä nyt paljon näköjään pysty seikkailemaankaan. Mun kyllä aina pelottaa se, että jossain välissä joku ottaa niinku niistä yli sun YouTube-kollaaseista, tekee niistä oman kollaasin kaikista typeristä vitun asioista ränteistä, mitä Artemis on striimeissä sanonut näissä kaivistriimeissä. Tuntuu, että siihen olisi hyvä määrä materiaalia, niin kuin just mun äskeinen juttu, kun mä kuvittelen, että mulla on siinä joku pointti, mutta sit mä en osannut laittaa sitä sanoiksi yhteen, niin tuli ihan vitun tyhmä olla jälkeen. No ei se niinku tyhmä kommentti mun mielestä ollut, mutta kun mulla itellä nyt jää kans vähän juttu kesken. Luulisi. Plus mä nyt keskityn tähän pelaamiseen taas. Mut siis osa syy ehkä siinäkin, minkä takia ne ei oikein ne peiposkan noi Artemis ja Kaivi homoja yhdessä, niin läpäät oikein jaksa naarttais, kun me ollaan kuitenkin jo muutamassa streamissa keskusteltu siitä, että ollaan tultu siihen johtotulokseen, että niinku homotkin on kuitenkin ihan vaan ihmisiä, ettei nyt silleen mitenkään ero oikeesti heterosta mitenkään käytökseltä tai luonteelta, niin sekin justiinsa, että
se alleviivaaminen on ärsyttävää. Tulee vähän semmonen ahasmielinen olo sitten niinku muista, kun ne kommentoi asioita aina tolle. Niin, no en mä tiiä. No tuolla mulla ei välttämättä ehkä ole ihan tollas perspektiiviä niinku... Mulla on 0% mitä homo ei vastaa, mutta... Kyllähän mäkin homoläppää heitän silloin tällöin. Koska se nyt on vaan semmonen lapsellinen asia, mikä jäänyt jo kauan aika sitten, on vaikea droppaa. Niin, no kyllä mäkin varmaan ei, jossain tilanteessa... En niin usein kyllä enää. Toisaalta on se vähän väsynyt läppä sinänsä. Kyllä mäkin veikkaan, että varmasti multakin niitä tulee aina välillä, mutta mun mielestä toi niin toisten nimittely homoksi on jotenkin niin ihan... Millä perustein? Ei niissä oo ikinä mitään perustetta, kun vaan sanotaan, koska homot on niinku... Homo on sanana hassu. Se on vähän niinku silleen niinku köykästä, mut niinku kyllä mun mielestä niinku... Homoista ja niinku niistä stereotypioista voi heittää läppää samalla lailla kuin jostain roduistakin. Vaikka ne eikin sitäkin. Heippa vaan Tinkki, ja kiitos, että olit kattelemassa. Joo, moi. Viimeisiä Dying-laitteja. Moi vaan. Mäkin, hyvä, kun mä huomasin kyllä ton kommentin kanssa itekin, mutta nyt jostain syystä jätin sitä kommentoon. Mun oli pakko keskeyttää sitä, että me ehitään sanoa Tinkille, jos me nyt ehittiin. Ei välttämättä. Tuu saatana. Tää on niin paljon demoltissa, että mä äsken haluu tappaa nyt. Ihan käsittämätön määrä nyt. Joo, no kun täällä nyt on vitusti vihollisia muutenkin täällä, missä mä nyt oon. Kaiken näköisiä kokoisia. Kriimeri, viemärissä. Se on melkein kuin tongu, et mistä? Screameri viemärissä. Vähän joo. Kilin vihreä screameri viemärissä. Mikä vittu kilin vihreä, mä sitä jäidätkään. Sekin menee Artemis-kollasi. Artemis-kollasi. Pitää nyt odottaa, että joku viha jää oikeesti niin vittuuntunut meihin, että... Tai suhu, että se oikeesti alkaa käsitellä näitä meidän tallenteita tai vastaavia. Mut mä en usko, että Suomi-piirassa on ketään niin aktiivista trollia, että se jaksaisi tehdä mitään tollasta. Se olisi kyllä vaan lähinnä hauskaa kyllä, jos joku olisi. Niin, mä varmaan ottaisin se puoliksi niin silleen kohteliaisuutena, että joku haluaa musta niin pahan reaktion, niin ulos, että se tekee musta kollaa niin kaikista vammaisista asioista, mitä mä oon sanonut. Niin. Vähän turhan paljon näitä juoksevia paskia sieltä nyt. Ja vittu volatilet, että on hervetisti osumaan jotenkin. Sulla ei oo volatilea sillä vastassa, mutta kun mä oon vielä pieksin tää yhtä ensimmäistä tämmöstä isoa paskiasta. On tää viemärs joo. Juossu hirveesti ja nyt kuoli. Niin no vittu tässä lukeekin, että run away from the zombie horde. Hyvä kun mä en nyt kans kiinnittänyt huomiota yhtään toi, mikä oli objekti. Eihän noita vastaan siis tarvinnutkaan jättää tappeleen, ups. Ja screamerit on niin turhia vihollisia, kyllä on se mitään vaikeet. Ja sitten tässä on taas tätä, you are exhausted, you cannot use grappling hook, bla bla bla, jääpädi jääpä jää. No ainakin tuo haastetta tähän loppupeli. Artificial X, the difficulty, bla bla, mirpä mir. Jopa joo. Sit muuten kuin sieltä Dark Soulsia, mä tiedän, että toi nyt oli puoliksi vitsi, mutta jos sieltä Dark Soulsia pelaat, niin mä en halua kuulla yhtään artificial difficulty hommaa sulta sitten peläpäks tai tosissa. No katsotaan siis, se mitä mä sitä alkua tosiaan itse pelailin, niin ei se siinä kohtaa vaikuttanut semmoselta niinku vaikeutensa osalta, että se olisi niinku ollut silleen keinotekoisesti hankala. Ei, se ei niinku, se on harvoin epäreilu se peli. Joo. Yleensä se epäreiluksi jossain vaiheessa yhtyy, niin se olisi joku semmonen, että kuvaisi esimerkiksi. No sekin nyt paska juttu, mutta... En minä halua vittu tuijotella nyt noita juoksevia paskoja. Sen korjata vaan aseeni. Vittu, toi sama kohta mä kuolin siinä taas. Vähän vaikeeta volatille perseessä yrittää tehdä tot hyppy. Aha, ups. Nyt soilen sen tuon screamerin, kun se sanoo ees mitä. Tässä siis kuus. Lahan vitusti näitä rungereita nyt. Minä tiedän, että teitä piti juosta pakoon, mutta kun mulla nyt on vähän hukassa, että mitään reikkiä pitkin mä nyt etenen. Ei oikein tunnu olevan mitään. No ei vissi ainakaan tonne. Eikö se jotenkin näyttäisi, että mun pitäisi tonne ylös hypätä, mutta fuck me, kun sinne ei yllä. Tekee fiksusti. Onko se vaan tonne putkeen? No on, jes. Hyvä, että mä taas yritin vähän turhaa. Monimutkaisesti.
kun siinä tuli ensimmäistä kertaa tuo huutava paskiana. Okei, nyt mulla on näitä volatileja tällä. Noin, nyt mä pääsin siitä, saatana. Vihdoinkin. Tuo on persityppö. Tuota, kuoletko sä siinä? Katotaan. Tää on nyt muuten vaan vähän persistä tää kohta. Oli tossa vähän hypittävääkin. Mutta en usko, että toi oli vielä se, mitä sä telailit. Juu, ei noin nopeutu se screenerin jälkeen, pistää vähän aikaa. Tulee semmonen pieni putki, että kun sä yrität mennä sinne, niin volatile tulee yhtäkkiä sun naamalle siinä. Sen jälkeen tulee ihan vitun paska hyppi. Nyt mua hakataan tällä hetkellä vaan niin vitusti, että... Näin olla vähän vaikea. Semmonen keltainen putki vai? Ei kun semmonen iso niinku betonipaska. Jaha. No mä putosin sitä keltaiselta putkelta jotenkin hienosti. You are dead. Otin vahinko sen askeleen taaksepäin, niin siinä mennäs vähän kävi ikävästi. Kyllä se screameri elossa heti, muista se. Joo, niin joo. Mä nukutin se. Hus hus nava. And now. Hyppäsin volatilen päältä hienosti. Hui vittu, säikähi. Ajaa tästä vaikka tää ziplaanillakin. Ok. Joo. Vittu kun teillä on vähän liian monta, saatana. You fuck you fuck you. No, ei oo ihan viksoa ihan hakkaamaan noita kyllä. Piti sekin kokeilla. Kun mä ärsytän toi... Mä oletan, että se on toi vitu sama paska. Ah, nyt mä sain taidettua tuolta niskat heti tältä yhdeltä poskia, sanotaanko tässä alussa. Kun mä ärsytän tuossa yhdessä hyppykoossa, kun mua heti aletaan vittu pätkimään selästä, niin se ei meinaa olla kauhean mukavaa. Ja sit mä saan korjattua tätä vitu asetta, kun on helvettiä pätkiä vaan lisää menemään. Bordos just went live. Mä vaan mainostelen kaikkea muita striimeitä. Joo, no kohtaan tämä loppuun, niin ei mitään väliä. Ehkä. Saa nyt nähdä kauan, mä jumitan vittu tässä. Tavalta alkaa hostia jotakuta muuta. Niin. En oo kyllä ikinä tehnyt sitä vielä. Pitäis joku päivä kokeilla ehkä. Mäkään ei olla TRM-pel kertaa, kun hostittu. Joka on kyllä sinänsä törkeetä, kun Retkukin on niinku meitä hostinut pari kertaa ja... Niin. Vissiin... Ei kun hetkonen. Herra Mustikka tais hostia Mordosta eikä meitä kuitenkin. Joku muu meitä on hostin, joku vähän semmonen isompi kautta yhtäis kuin me. Rauski. Aha. Joo, taas putasin tosi hienosti. Juu, tässä voi mennä hetki. Toi oli kyllä vaan tommonen hyppy, et ei siinä ois pitänyt kyllä kuolla, mutta perkele, kun siltä hyyty vauhti just ennen sitä, niin ei yltänyt. Ai niin, tuolla vitun slidella voikaan taklata noita volatileja kans, no ehkä sitä pitää käyttää kans vähän enemmän tossa. No mä olisin just spoilata sulle jotain, kun mä tulin tähän yhteen kohtaan, enpä tarkka sano. Älä sano vielä, enköhän minä kohta pääse sinne itekin. Joo, täällä oli tuttu haama. Anna kuormassa se zombi nyt. Ei. Mä kyllä tapettiin se jo aikaisemmin, että sen puolesta aika jännä, jos se tulisi vielä uudestaan. Ei ollut zombi, eikä ollut tyttö. Nyt se oli tyttö zombi. Vittu teidän paskojen kanssa, lopettakaa se pätkiminen nyt, vittu haista paska. En puonut kyllä, mutta noin on silti. Jos voisit vittu mennä helvettiin sitä eestä, saatana mulukku. Jaha. Mä kuulin sen takia, että tuo muukko rupesi jostain syystä slaidaamaan, eikä sen sijaan, että se olisi hypännyt. Vituttaa. Yhä vitun typeriä kuolemia tulee nyt koko ajan. Ei sillä, että mä edelleenkään menettäisin mitään pisteitä, mutta niinku hot damn it oikeesti. Joo, se on. Tää on aika vittumainen tää viimeinen parkour ja muu.
Ja sitten kun tää helvettiin saatana vitun volatilet saa mut kiinni, niin tää äijä ei suostu liikkua näin mihinkään sen jälkeen, vituttaa sekin. Ne vaan pätkii koko ajan selkää. No olis muuta helppoa, kun on saanut ihan hirveen health boostin tähän lopputehtävän. Mä en mä siitäkään, ennen niinku muuten saa mua tapetuksi, mutta kato, katoa kaikki vitun momentumi tältä äijältä aina kun alkaa hakkaa, niin se hankaluttaa sitä hyppimistä. Se on niinku ihan tätä paskaa. Ja taas. No niin, nyt se ei vittu. Älä vittu slaidaile nyt, kun sun pitäis juosta ja hypätä vitun mulukku. Mä en tiedä niinku, että kumpaa mä tässä enemmän dissaan, tätä mun pelihahmoa, mun omaa pelitaitoa, vai tätä vitun volatilee. Ai saatana. Minä. Tuli semmonen aijaamispamona heitä. No nyt se sentään hyppi kunnolla nuo pikkuputket. Mutta kun tää ei oo vieläkään ohi tää vitun osia, niin sekin vielä. Ja nyt tää mun äijä alkaa olla niin vitun väsynyt, että se ei jaksa enää juostakaan. Mua pätkitään edelleen täältä vittu takaa menemään koko ajan, saatana. No jos tommosis tiukos hypys on kaikista vittumaisilta se, että kun siinä pitäis osaa vittua ja helvetti täällä. Tuo toka kertaa ikinä, kun mä nyt tapasin tommosen kaasuäijän, joka juoksee. Sit räjähtää saman tien mun naama. Mä oon tämmösiä tikkaten kohdalla. Vittu jahtaa mua ihan hirveesti, saatan. Get out of the sewers. Tais mennä. No niin. Nyt mä oon tämmösellä aukiolla. Pursuit evaded. Uit an entrance. Tulisiko mä koht vittu sillä raisilluun? At the top of the building. Siis pitääkö tässä vielä kiipeillä vai? You cannot even reach me. Juu, pitää aika paljon kiipeillä vielä. Mä olit vissi jo täällä alueella vai? Juu. Okei. Okay. En tiedä, mä oon niinku varmaan ihan just viimeisessä paikassa. Kiipeen keltaista torni. No mä oon nyt tämmösen punaisen juuren. Ui saatana, no sit putoo. Mä oon idiootti. Hissi kulkee ylös, mutta mä veikkaan, että se kulkee alas vielä. Nyt kyllä pudotin zombin kaukaa, eiku korkealta. Oli niin kivasti tässä reunalla, pakko oli potkasta. Faster, goddammit. Joo, nyt mä oon ihan just laukussa. Yks viimeinen seinäkin vielä vissiin vielä. No mitä vittua? Kuoli. Putosit sä vai? No, tossa kohtaa pitikin juosta varmaan ihan vittu lujaa ja sitten täältä seinästä kiinni tää kreini menee alaspäin. Okei. Okay. Onneksi tää aloitti ihan vierestä. No nyt se onnistui. Nyt tuli varmaan tää yllätysmies. What the fuck is going on? What the fuck is going on? What we get for trying to make a living? Rice betrayed us all. Te löysit Rahimin nyt sieltä. Anteeksi, Karimi. Joo, Karimi. Te kun annat nimi ihan täysin, Rahim tai Karim, ihan sama. No joo, oot sä kohta aika lähellä siellä, missä mä oon, mutta... Oi vittu, tuli tiukka hyppy toi. Ja siihen se delasi. Tästä sitten rupes vaan nukuttamaan. Olisi hyvä, kun selittäisi niin tätä tilannetta, että ei se kuollut, sitä vaan väsyttää. Kuoli. Kuulosti niinku sä oot jotain huumeita käyttänyt sen. Setseri meni online. Niin teki. Lisää mainonta. Hyvin tähän loppuun. No Setseriä voi kyllä mainostaa, se on hyvä tyyppi. Joo, pitää... Niku sen sijaan, haista vittu. Aika kaksi naamasta. Ei, en mä ollut tosissa, niin kyllä mä käyn yllättäen. Ai, tähän Craneille pitää nyt hypätä. Niin, et sä oikeesti ole tosissaan, Niku on ihan loistava, niin se Setseri ihan persiästä.
Ai toistepäin. Niin. No, tota sanotaan, että kyllä mä enemmän ehkä tota... On kummat. Setsemin striimejä katoo, mutta kyllä ne hyviä tyyppejä. Joo, no siis ne on kummatkin persistä. Me ollaan parhaat ja mä oon paras. Ja mä en ikinä sano mitään typeriä asioita, että mä oon niin loistava. Mun striimit on ihan vitu hyviä, siellä on aina 1000 katsoja. Itsehän mietin vaan, että mikä se keltainen torni oli, mistä äsken puhuit. Pääsit sinne pika. Nyt mä pääsen viimeisiin tikkaan teille, no niin. Onko se tänne? Siellä sun pitää yhden niiden Cranein sisällä mennä, nyt mulla on vikatappelu. No en oo vielä Cranein sisällä, mä nyt menin vaan yhden Cranein päältä ja sitten täällä on tämmönen toinen asuntokompleksi osia. No mitä vittua, tuo on vaan samaan kerrokseen, mä just juoksin. Au. Motherfucker. Kuolin vikasta pois. No eikö minäkin sillo. Hei hei. No, mä kuulin taas, vittu kun mä en osaa painaa nappeja. Sinne meni hyvin zombi äsken alas. Ja sitten kun tossa on crane, missä se toinen crane on, mitä pitkin mä jo tulin? Mä se nyt vittu toi ole. Vai onko? Onks mä tänne puottaa toi? Kannattaako mä puottaa toi? No mä voin hyppiä näitten päällä, halvapa täät. Vittu! Terve trialen errori. Aha! Selvä. Mua päin juoksi vaan vittu tuonne kaasutyyppi ja se pammatti mut heti ykkösellä kuolleeksi. Joo, just nimenomaan niitä. Kiva. Tää on ollut tuliasella. Ei voi millään muulla. Ja sitten kun mulla ei ole tuliasetta. Fuck me. Nyt mä putosin muuten vaan alas, kun mä lähdin takaisinpäin. Mulla on melee-ase käessä heti tuossa checkpointissa, niin mun pikkusen aikaa pitää antaa ennen kuin mä pystyn reagoimaan siihen. Typykkään. Vittu! Ihan no, että saatana tappelu, vaikka tässä on mitään vaikea tuo. Vie niin kauan kuin... Jotain sillä pamahti, mutta ei tainnut olla nyt se, ketä odotin. No ootellaan, että nuo zombit vittu kävelee tänne, kun ne nyt hankin haluaa puottaa tuonne alas ja tapattaa itsensä. Ei siinä, ne onkin noita Raisin tyyppiä näköjään. Olis vaan reiluven nimissä hieno, jos minä saisin tapoit noista kaikista. No, oliko se saatanan paviani täällä jossain nyt? Ei näköjään. Tai sit se räjähti jo. No niin. No vittu, pääseekö tosta menemään vai ei? Kun tää nyt näyttää tämmöseltä, että tosta vois mennä, mutta ei se suhtu menee tosta ovesta sisään. Ihme peli kyllä. Sit kun toi saatanan ovi osoittaa kyllä siihen suuntaan, että tosta pitäis mennä. Kuuluuko mä oon sitten mennyt tänne alas? Jotenkin en usko. Mut mä oon jo täällä nyt vähän niinku jumelissa, että hyvä. Aamu pitää kiivetä täältä vissi. I hope. Sitten on tikkaat ylös. Tää pitää selostaa kaikille katsojille, mitä mä teen, kun ei tästä kuvasta sitä hahmota. No just! En kuollut, mutta olipa taas hieno. Oli toinen tollanen juokseva räjähtävä paska, niin se vittu räjähti seinän toisella puolella. Näytti, että mä olisin ottanut hittiä siitä, mutta en oo ihan varma enää siitäkään. Hyvä, kun mun Twitchi mä oon nostanut uudestaan, että Setseri oli vessa. Kävi jo äsken toi teksti tossa.
Oho, ei se ollutkaan zombi. No, meni jo. Pittu, älä nyt vaan sano, et mä oon jumalauta. Oliko täällä mitään? Täällä taas. Tää taas alkaa. Okei, siitä. Tää on niin laimee. Vittu! Witcher! Mäkin kuulin siinä saatana Crane-kohdassa, kun piti juosta. Mä tosin osasin lähteä juokseen, mutta mun mukka vittu putosi siinä just viime metreilläni sivulta. Aika kämmi oli. Mä kyllä heti harvasin, että okei, mä tiedän mitä mun pitää tehdä, mutta vittu. Hahmo ohjaa tonnekin ihan hevon perteeseen tuossa viime metreillä. Kun tässä niin näkee, että pitää tarrata näihin keltaisiin. Se vaan, että pysyykö nämä keltaiset sitten ehjänä kuin hyvin tässä, niin en tiedä. Kyllä pysyy siinä ihan paikalla. Okei. Okay. Ei niinku silleen ongelma, mutta god damn it. Tuu omaa kämmiä, oli sitten melkein lailla. Okei, okay. No kävele sitten vittu. Ajattelin, että olisin kyllä voinut ihan kiivetä ja kavuta niinku normaalisti. Mä pelihahmo päättikin, että ei tästä on hyvä kävellä. Okei, toi ei ainakaan ampumiseen reagoi, mutta nyt vituttaa, jos toi tosta tarraa muuta tai jotain. Ei se vaan putos, okei. Noin. Well, fuck me! Just ylti. Tästäkin huomaa, että pitää mennä ylös. Nyt en kyllä tiedä mitä tuolla pamahti, mutta okei. Se loppuvastustaja pikkuhiljaa tässä. No nyt tuli tämmönen katskene, kun tämä kiipee itestä. Ja siinähän se on. Pikku merileijona. So, face to face again. I guess that means I don't need this anymore. With or without it, Suleiman. You're dead. Come now, Crane. Do not pretend you don't care. How many lives depend on this disc? Yhmää, se on kova levy, eikä disc. Perhaps billions. No mitä vittua, mä painoin kyllä oikeeta nappia tohon quick time. Peli, please. Do not pretend you don't care. How many lives depend on this disc? Hundreds, thousands, perhaps billions. Siinä se jännä quick time eventti, koska lopputulema on ihan tismalleen sama, ottaa sen oikein tai ei. You are right about one thing, Crane. Suleiman is dead. He died with his brother in this city. You don't even belong here, Crane. You don't know what suffering is. Drah!
suffer alongside me. Yes, go on. You cannot resist. Do it, I won't fight you. Just as you killed Tahir. Do it! Fuck you, asshole. You want me to make my own rules? Rule number one. You're gonna spend the rest of your goddamn life in fucking agony. No, minkälainen loppubossi oli? Oliks intensiivin täytteinen tappelu? Ootan, kun tää ei vielä loppunut. Do not. Kyllä se on. Se oli siinä. Prove you are a man. Take your vengeance. Will you just shut the fuck up? Niin vitun paska loppu. Pakko painottaa sitä vieläkin. Congratulations! You defeated Ryze and finished the campaign. Special outfits unlocked. Check your player stash. Ei vittu kiinnosta. Varmaan loput atsin, eli tästä vielä joku päivä, mutta en mä nyt jaksa. Se oli mun dying light. Mun osalta. But now you dangle on the edge of life and death. While the Jerry wait to take me to a hospital. I give you the honor of deciding your own fate. Hand me the disc, so that there is at least a chance that Haran might live. And I will make your death painless. Or resist. The city along with you. Makeat 32 tuntia päästetään läpi. Alusta loppuun kaikki saipuista. Yourself, but why don't we just pretend for a minute that you don't think I'm stupid? You need the cure. It's here, in the city, somewhere. And as long as it is, you won't try to pull any ministry-style bullshit. Crane, why do you even give a fuck what happens to these people? You don't belong here. This is just a job for you. No, not anymore, it's not. I'll be in touch when I've decided what to do next. Yeah, Doc, I hear you. What's going on? The analysis just finished on the tissue samples. The results are... Well, I don't think the word phenomenal is too strong. Crane, if you can recover Zara's data, I'm certain a cure is within reach. All right. Hey, we'll talk about it next time I see you. To the nearest safe house and wait until dawn. Good night and good luck. En mä tiedä, ei tuo mun mielestä nyt niin kauhean paska loppu ollut. Sitten me ollaan eri mieltä. Sitten mä vaan tajunnut muuten tarinaa tuosta matkan verrata niin kauheasti, mutta siis... Se haistatti käytännössä vitut kumminkin niille kummallekin osapuolelle, jota vastaan se oli silleen niin, että voi vittu. Mutta sinänsä vähän mitään tuossa niinku varsinaisesti viety loppuun asti.
Et silleen tää niinku varmaan jätetty just semmonen sauma, että vois jatko-osaa vielä kehitellä tohon, mutta... Jospa se The Following, jos se nyt heittäis... Heittäis tätä vähän paremman lopuun. Tässä nyt vielä periaatteessa kyllä aikaa ois, että voidaan me niitä challengeakin kokeilla, jos sä nyt oot vielä... Mä laitan työpelin kiinni, en mä jaksa. Aijaa, vittu. No, siinä oli sit ainakin juoni. Mietin, että mitähän mä sitten itse tekisin loppuillan, mutta se nyt ei tähän striimiin kyllä kuulu, että tuskin mä mitään muuta striimaa näin tässä. Joo, se on, mutta mä vaan katsoa, mitä tuolla TRMPn puolella tapahtuu. Joo. Mut kiitokset kuitenkin tästä. Kiitos myös sulle. Jatketaan sitten Dark Soulsin piireessä joskus hyvään aikaan. Joskus hyvään aikaan, pitää katsoa, että koska sitten on taas semmonen sauma. Joo, otetaan yhteyttä vaan. En mä sitten katon, että huvittaako, kerkeekö. Kyllä, kyllä. Tän osalta se on kuitenkin morjes, mä menen tästä. Jeps. User left your channel. Mäkin voisin itteni ottaa ja poistaa tuolta TS:n puolelta. Disconnected. Noin. Minun hiiri. En tiedä kuinka pitkät lopputekstit tässä on, mutta kyllähän tässä ehtii pelistä hetken aikaa vielä. Tietenkin mulla nyt ilta varmaan menee ihan hyvin siinäkin, että mä voisin laittaa uppiutumaan noita vanhoja koosteita nyt näistä striimeistä, mitä nyt tässä viikon aikana, kahden aikana on tullut, että on siinä vähän upittavaa. Tässä taitaa olla nyt tulla 5 videota yhteensä, mitkä mulla on vielä jäänyt uppaamatta, eli just se pätkivä striimi silloin viime konsunnuntailta, ja sitten tää edellinen kerta, kun pelattiin Dying Light, ja sitten oli tää Britke Constructor-pelailu tän mun YouTube-kaverin kanssa. Sitten tää eilinen striimi ja nyt vielä tämä, niin onhan siinä 5 koostetta, että kylläpä tässä koneessa saa laulaa niin kuin yön mittaan aika hyvin menemään. Maurikko se siltä jäisi ilmoitukset sanoa. Mäkin olen joskus miettinyt, että oliko se Maukan ääni, kun mun mielestä tuo kuulostaa vähän Dukenukemilta toi ääni. Ja silleen, jos Maukka sitä ei imitoi. Mut ei toi taitaa olla ihan tässä omaa soundia. Sillä on joko mies tai naisääni olemassa. Mutta tää peli on tässä sitten. En tiedä, mä tuskin tätä enää ainakaan striimataan, mutta pitää katsoa, jos pelataan joskus toista sitten noita challengeja niinku Artemiksen kanssa keskenämme. Ehkä ei. Ei tässä nyt sinänsä mitään paljon saavutettavaa oo. Tai no onhan mulla noita saavutuksia, mutta... En niistä nyt niin piittaa. Yleensäkin Steam-pelit on tämmösiä, että achievementilla aika yks hailee mulle. Enemmän mä tuolla konsolipuolella saattaisin niinku tässä tilanteessa jäädä niinku... huoraamaan noita viimeisiäkin, mitä nyt on jäänyt vielä poimimatta, mutta... ei oikein PC-puolelle jaksa innostaa sillä lailla. Ihan hyvin pärjää ilmankin. Mutta tosiaan, jos ei nyt mitään muuta, niin... ainakin jatketaan tai ei jatketa, vaan aloitellaan sitten jossain kohtaa sen Dark Soulsin pelailu, kun sitä nyt on tässä hupistu ja hypetelty menemään. Niin sitä katsoa sitten, että miten pelaillut Zinsaralta sujuu. Mä nyt vähän takeltelen puheessani, mutta ei se mitään. Tämä peli oli niin hektinen, että vieläkin paukkuu mun mielessä. Ja kun mä koitan miettiä, että mitä sun pelejä mulla nyt oli vielä keskenään muuten, niin pitäisi varmaan sitä Tony Hawk-putkeakin jossain kohtaa jatkeskella menemään, kunhan jaksaisi tulla Pleikka 2 pelailla taas. Että se nyt kun miettii, niin tuo Underground 2 voisi olla semmoinen peli, että se menisi niinku yhden illankin aikana hyvin menemään. Että ei tarvitse edes moneen osaan pilkkoa, sitä se oli aika lyhyt peli, mitä muistelin. Mutta oishan siinäkin sarkaa. Mä mietin, että oliko mulla laittaa Pleikka 1 pelejä kesken. Se menee hospitali vaan. Ei tainnut muuta olla. Ei kai. Mutta ihan hyvä, että saatiin nyt ainakin yksi peli tasalta pois, kun mua jotenkin itse aina vähän rasittaa se, että jos jotain jäi kesken. Etenkin semmoista, jota on niinku pelannut useamman osan menemään jo. Niin mielellään kuitenkin saattais näitä perukkiksia niinku loppuunkin pikkuhiljaa. Joten eikä tässä, jos ei muuta striimailua oo, enkä mä mitään romustriimejä vee niinku eilen tein, niin enempää nyt tässä lähiaikoina niitä kyllä tekisi mieli pelata, mutta pitää katsoa, ettei niitäkään tule liian usein. Niin voisi olla, että jos Dark Soulsia ja sitten niitä Tony Hawkia jatkelisi taas tässä menemään pikkuhiljaa. Ennenkin mä hemmetin Thousand Year Dooriakin tuossa lupaili jossain kohtaa, että jos sitä aloittelisi, mutta en tiedä vielä. Kattoa, jos tulee sellaiset olosuhteet, että sitä uskaltaa pelata menemään ilman, että on pelkoa, että jotain häiriötekijöitä tulisi koko ajan tuohon taustalle.
Koska ne vituttaa mua ihan suoraan sanoen. Nää nyt kestää nää lopputekstit. Mä ajattelin, että mä ottaisin sen aikaa, että nää loppuu tässä. Koska mulle opetettiin ammattikoulussa, kun media-assistenteksi aikana opiskeli, että jos ei muuta, niin kannattaa etenkin tämmöisen teoksen kohdalla, kun jostain tykkää, niin kunnioittaa tekijöitä sen verran, että katsoo noin lopputekstit suoraan niin kuin loppuun. Ihan sama, että katot sä noita nimiä, pidät sä mielessä, että minkä nimisiä ihmisiä tässä on ollut mukana, mutta niin kuin, ihan vaan vaikka sitä projektia arvostaakseni, pysytään sen aikaa linjoilla, että nämä lopputekstit on valunut alusta loppuun. Ja tää oli mun mielestä kuitenkin aika hyvä peli. Kyllä tästä niinku kuitenkin ihan hyvä fiilis jäi. Ja toi loppukaan ei mun mielestä ollut niin paska, mitä Artemis antoi alleviivata, koska siis mun standardilla semmonen paska loppu on jotain, mitä on tossa hemmetin Xbox 360 Alone in the Darkissa. Siinä on paskat loput kyllä molemmat, huono ja hyvä. Niissä ei ole mitään järkeä, se on ihan päätön peli kyllä. Ja se jättää kyllä täysin semmosen niinku what the fuck bullshit fiiliksen. Mut tää nyt oli sentään jotakuin semmonen, että se ehkä myötäili vähän näitä tapahtumia. Sitten tässä pelin aikanahan tapahtui paljon kaikkea tyhmää, semmoista, mistä mä oon eri mieltä, että ei tän näin kannattaisi kuulunut mennä. Että niinku fiksumpia ihmisiä, jos tässä pelissä olisi ollut ja käsikirjoitettu niinku fiksummiksi noita hahmoja, niin lopputulos olisi voinut olla vähän fiksumpi. No totta kai, jos fiksua, mutta niinku se ei mennä siinä, että parempi. What the fuck? Aha, nyt se sitten skippasi noin. Mä en kyllä painanut yhtään mitään, että sen puolella vähän outoa oli. Mut okei. Okay. Mut niin, ei, tämän pelin loppu ei mun mielestä ollut paskaa. Semmonen ihan ok kuitenkin. Tavallaan myötäilee tota Cranein motiivia niin sanotusti, että kun ei halua nyökkyillä tommosen korporaation edessä, joka vaan haluaa hyvää hyvyyttää omia itselleen kunnia, että ne kehittäisi jonkun parannuksen ja myyä sitä eteenpäin. Tienata rahaa sillä, kun toinen niskalimassa uurastaa tommosessa helvetti loukossa ja sitten kun tota noin toi Raisinpää jampaa nyt oli muuten vaan niin kusipää, niin sille saatiin vähän niinku kosto. Niin kyllä siinä tietynlainen katharsis kuitenkin tuli, eli tehtiin about niinku olisi toivonutkin. Itekin aina katson creditsit. Voi jäädä vähän fiilistelemaan ja pohtii mitä pelissä tapahtuu, vaikka olisi kuin paskapeli tahansa. Sekin on totta. Et siinä saa hyvin aina kasattua ajatuksia sitten niiden lopputekstien aikana. Mutta okei. Okay. En tiedä, tää peli nyt jotain sekoili omia, se skippasi vähän tosta pois, mutta ei se haittaa. Ei tässä varmaan tän enempää koettavaa oo. Nyt voisi lopetella striimejä tässä. Mä pistän vaan ohjaimen tuonne alle tietokoneen päälle. Ja lähden tästä sammuttelen tätä settiä. Elikkä niin kuin mä tuossa uhkailin, niin luultavammin jatkossa ensi kerralla sitten, kun joskus tää striimaa, niin jatketaan joko Dark Soulsilla tai aloitellaan sillä ton Artemiksen kanssa, että Artemis hostaa sinne vierelle. Ja on mulle vähän niin kuin tämmönen apupaketti ilman, että mun tarvitsee liikaa välttämättä chattia lukea. Ja niin kuin spoilata silleen sopivassa suhteessa, että mitä pitää tehdä, jos mulle tulee joku tenkkapotilanne. Plus semmosia vastauksia tulee, johon mä voin luottaa toivon mukaan. Toki Artemiksessakin on se pieni prosentuaalinen mahdollisuus, että sekin trollaa, mutta katsotaan nyt. Tai sit mä pelailen noita Tony-haukkoja, vois sitäkin putkea pikkuhiljaa avata uusiksi. Et silleen lepakkoperseelle vähän ikävä ajatus, ja mä just olen lopettelemassa tässä. Peli meni läpi meinaa. Mutta ensi kertaa. Ensi viikollahan tuossa taas luulisi olevan aikaa. Katsotaan joku päivä, että mitä sitä keksii. Eihän sitä tiedä, jos tuo YouTube-kaveri tulee taas pian käymään ja sen kanssa taas pelailee jotain ihan peliä. Mutta mietitäänpä sitä sitten ensi kerralla. Nyt meidän sanoo, että adieu.